kameraa. Jos haluat vielä itseäsi vähän parantaa, niin siirrä kameraa. Hyvä. Loistavaa. Jarmo Lahti, Liike Nyt. Joo, kyllä paikalla ollaan. Ääni kuuluu, hyvä homma. Mika Kello, Liike Nyt. Paikalla ollaan. Hyvä. Okei. Mirka Lakra, Keskusta. Ei kuule. Hannu Palmu, Keskusta. Joo, Hannu kuulee ja en ole ihan Myyrmäestä, mutta Myyrmän vierestä täältä Päknärinteestä. Lähituttava piiri ja lähisuku on kyllä siellä Myyrmän tietämissä. Ja 10 vuotta mä olen täällä kuitenkin Vantaalla asunut. All right. Sitten Johan Lätti ja Vihreät. Täällä ollaan. Petra Miesmer, Vihreät. Tässä paikalla, moikka kaikille. Moi. Sitten Teija Toivonen, SDP. Paikalla. Tervehdys kaikille kaivoksesta. Kokkonen, SDP. Moikka vaan kaikille. Entinen myyrmäkeläinen, nykyinen pähkinärinneläinen. Jan Axberg, kristillisdemokraatit. Jan ei täällä ole paikalla. Se Kai Ari Lundell, PS. Hei, tuli juuri paikalle. Jan Axberg tuli paikalle, joo. Terveisiä vaan. Yes. Ja. Terveisiä. Kuuleeko ääni? Hyvä. Hyvin yes. Näkyy ja kuuluu. All right. Ja sitten Kai-Ari Lundell oli paikalla, perussuomalaiset. Se oli just äsken. Ai, okei, okay, joo. Ja Axberg on tuossa, Jaan on paikalla. Axberg Jaan näkee ja kuulee. Toivottavasti tekin näette ja kuulette. All right. Hyvä. Maarit Raja-aho, kokoomus. Moikka moi. Täällä ollaan. Terveiset Hämeenkylästä. All right. Miro Vauhkonen ja kokoomus. Juu, paikalla ollaan. Elina Nykyri, Vasemmistoliitto. Täällä ollaan. Terveisiä Kaivokselasta. Sitten Leena Romppainen, Vasemmistoliitto. Onko Leena paikalla? Ja Marianne Sieviläinen, RKP. Mun mielestä kaksi viimeistä mun kirjanpitoa mukaan ei ole paikalla. Okei, okay. All right. Mutta hei, nyt sitten lähetys lähtee hiljaisuudesta. Meillä on pari minuuttia H-hetkeen, joten... Mä jäin vissiin välistä. Mikä nimi? Pasi Liukkonen ja perussuomalaiset. Näkyykö kamera? Saat sä toimimaan. Yes. Joo. Mutta okei, mutta Liukkonen kuitenkin siellä on, niin hyvä ja kuuluu ääni ja kamera, niin yes. Hyvä homma. Joo, pahoittelut, jos se jäi välistä tuosta noin. Niin. Ei mitään. Joo. Mutta tosiaan, 2 minuuttia lähetyksen alkuun, joten tsemppiä teille kaikille tähän paneeliin, niin koitetaan vetää hyvä show. Ja hei, semmonen juttu. Jos joku sanoo jotakin, mistä olette eri mieltä, niin voitte haastaa. Eli yritetään välillä löytää vähän debattiakin tähän, että ei käykö vaan sanoa, että mä haluan kaikkea hyvää kaikille. Niin sillä tavalla tulee mielenkiintoista, kun pikkasen haastetaan. Ja pistetään kamerat nollille. Alussa tulee kysymys, jossa on nimenhuudon omaisesti teidät kaikki esitellään, että pääsette nopeasti vastaamaan siihen. Joni kysyy sen ekan kyssärin. Onko kysymyksiä kellä? Jos ei, niin aloitamme hiljaisuudesta. Tsemppiä kaikille. Pidetään hyvä keskustelu. Tuleeko meillä joku merkki tähän alkuun? Nyt on 8, niin aloittaa ihan just.
Ja oikein hyvää perjantaita, hyvät katselijat siellä YouTubessa. Nyt on perjantaisaunan aika ja mukana kanssani tänään juontaa tätä lähetystä Sirpa Kauppinen. Ja juontajana, toisena juontajana on Joni Hildén ja tästä tulee rattoisa ilta, koska meillä on ihan loistavat panelistit paikalle. Ja nämä käydäänkin nyt läpi. Tervetuloa perjantaisaunaan, joka siis perjantaisin käy eri alueita läpi. Ja tänään olemme Myyrmäessä saunomassa. Kyllä, Myyrmäessä ollaan ja aloitetaan show sillä, eli jaa ei, tyhjä kysymyksellä, kuten aloitettiin viime viikollakin ja tällä viikolla tämä kysymys koskee ammattikouluja ja tähän tosiaan jokainen meidän panelisti vastaa. Ammattikouluista on leikattu 3 vuotta sitten uudistuksessa 400 miljoonaa euroa ja opetuksesta on leikattu niin paljon, että opiskelijat eivät saa enää riittävää osaamista. Vantaa laittoi omaa rahaa, mutta silti keskeytykset ovat kasvaneet. Korona pahentaa tilannetta, eikä rahaa ole tukea oppilaita. Tulisiko Vantaan ensi vuonna tukea ammattikoulutuksen opetusta vielä esimerkiksi 1 miljoonalla? Ja lähdetään viemään tätä kysymyssettiä siitä, että aloitetaan Jouko Jääskeläinen ja kristillisdemokraatit. Vastaan tähän jaa. Meidän pitää tukea nimenomaan sitä koulussa pysymistä. Se ei ole yksinkertainen homma. Melkein kädestä saattaa, mutta jaa. Jaa. Eli tosiaankin, että vastaa nyt jaa, ei tyhjä, ja sitten pyydetään niitä perusteluita tuohon sen jälkeen vielä. Jarmo Lahti ja Liike Nyt. Jaa. Oliko Mirka Lakra keskusta tullut paikalle? Entä Hannu Palmukeskustelta, onko tullut paikalle? Hannu Palmukeskustelta on ollut paikalla koko ajan. Aivan joo, kyllä. Eli jaa, okay. jaa tähän kysymykseen. Suona Lätti, Vihreät. Ehdottomasti jaa. Teijo Toivonen, SDP. Jaa. Sitten Jan Axberg. Ei, kristilliset kysyttiinkin jo, menee kohta uudelleen. Eli Kai-Ari Lundell, perussuomalaiset. Jaa. Aho, kokoomus. Mä sanon ei. Elina Nykyri, vasemmisto. Sanon ehdottomasti jaa. Sitten Mika Kelo, Liike Nyt. Ja vastaus tähän ei. Petra Miesmeer, Vihreät. Jaa. Kokkonen, SDP. Ehdottomasti jaa. Sen verran täytyy täsmentää, että ammattikouluihan ei ole ollut olemassakaan 90-luvun jälkeen. Että ne on nykyisiä ammattiopistoja tai ammattioppilaitoksia. Pasi Liukkonen, perussuomalaiset. Tähän täytyy vastata, että jaa. Jarno Vauhkonen, kokoomus. Mä sanon, että ei. Leena Romppainen, vasemmistossa paikalle saapunut. Jaa. Entä löytyykö Marianne Sieviläinen RKP:stä? Kyllä löytyy. Vastaan, että jaa. All right. Eli Lakra ilmeisesti puuttuu, mutta jees. Sitten eli perusteluja siellä oli... Siellä oli Axberg vielä vastaamassa. Jan Axberg oli vielä vastaamassa. Jan Axberg ja kristillisdemokraatti. Joo, vastaan, että jaa. Kyllä. Eli perusteluja siellä kokoomuksen Maarin Raja-aho vastasi ei. Miksi ei? Kiitos puheenjohtaja. Itsehän olen töissä ammattikoulussa tai ammattiopistossa opettajana ja olen nähnyt kyllä ihan läheltä se arjen, että minkä näköistä se on ja kyllä niin kuin sitä rahoitusta tietysti sinne tarvittaisiin oppilaalle kovasti tukea, mutta mä lähtisin ratkomaan sitä asiaa vähän niin kuin laajemmalti ja miettimään esimerkiksi tämmöisiä hankkeita,
sitten oppilaitosyhteistyötä niin pääkaupunkiseudun muiden koulujen kanssa. Et ainakin meillä Stadin ammattioppilaitoksissa on hyvin niin kuin tiiviisti tämmöistä yhteistyötä ja erilaisia projekteja, ja on saatu kyllä niin kuin tosi paljon alentumaan sitten sitä keskeytyksiä. Et tiedän, että Varjassa on jopa 17% tämä keskeytysprosentti, ja se on kyllä tosi huikea. Et lähtisin niin kuin miettimään asiaa nyt ihan vähän laajemmin, ja sitten tosiaan semmoista hankerahoitustyyppistä ja muuta niin kuin yhteistoimintaa, ja mun mielestä pitäisi niin kuin tosi paljon enemmänkin niin kuin yhdessä niin kuin ratkoa näitä haasteita oppilaitosyhteistyössä, eli kuitenkin pääkaupunkiseudulla on monia oppilaitoksia, niin voitaisiin laittaa ihan hyvin niin kuin yhteisesti hynttyyt yhteen niin sanotusti ja lähteä ratkomaan niitä. Ja itse olen kyllä niin kuin edistänyt tätä asiaa sitten ihan siellä mun työssäni, olen anteeksi puhunut tästä, ja tuota myöskin sitten tuota luottamustehtävissä. Kiitos. Aika tuli täyteen. Otetaan seuraavaksi sitten Teemu Kokkoselle, SDP. Miksi jaa? Kiitos. Tämä on lähinnä debatti tuohon kokoomukselle, että minkä takia ei pitäisi laittaa rahaa. Eli siis sen takia, minkä takia mä kannatan sitä, että kannattaa satsata ammatilliseen koulutukseen, on se, että tässä on viimeisen 15 vuoden aikana ammatillisesta koulutuksesta leikattu ihan älyttömästi. Mä olen siis itse ammattiopistotaustainen kaveri, ja voin sanoa, että se, mitä kouluilla nykyisin ammatillisella puolella opettaa, niin se on aika surkeaa. Ja se, että minkä takia mä en hirveästi lämpene tuollaiselle hankerahoitukselle, niin syy on se, että hankerahoitukset on yleensä hyvin lyhkäisiä. Niissä kuluu siihen pelkästään sen hankeorganisaation perustamiseen älyttömästi rahaa, kun sen saman rahan voisi kohdentaa siihen perustyön tekemiseen, jolloin sitä rahaa voidaan käyttää paljon järkevämmin, ja sitä ei menisi niin paljon hukkaan, kun perustetaan tällaisia turhia hankeorganisaatioita. Samoin se hankeorganisaation perustettaessa... Aika tuli täyteen. Kiitos. Hannu Palmun, Keskusta. Joo, valtionkaan rahat ei tietystikään riitä kaikkeen hyvään, mitä nyt koronankin myötä tarve tulee tällä vuodelle, ensi vuodellekin. Mä sanoin jaa, sillä tavalla perustelen sitä siis sillä, että ei voida ihan kaikessa tuudittautua, että kyllä valtio hoitaa. Marinin hallitus on kyllä jakanut rahaa ja ihan kiitettävästi, jos näin uskotaan sanoa, mutta se, että tänä vuonna koronan takia ammatillisessa koulutuksessa olen kuullut, ei omakohtaista kokemusta, mutta kun ei ole päässyt harjoittelemaan eikä oikein muutenkaan normaalisti sujunut, niin tässä tulee patoutumia tai patoutumaa tai tarvetta, niin pitää vaan satsata. Ja Vantaa nyt on tässä jonkun aikaa sitten laittanut omaa rahaa, ja toivottavasti löytyy nytkin. All right, kiitoksia. Elina Nykyri ja Vasemmistoliitto. Laita mikrofoni päälle. Elina, mikki päälle. Nyt on mikki päällä. No niin. Niin, Nyt lähti mikki pois päältä. Elina, laitatko sen takaisin ja päräytät sitten heti puheen? Mikki päällä vielä, Elina. Nyt ei ole. Hyvä, nyt on päällä. Anteeksi, tämä on vähän hankalaa, mulla on niin huono nettiyhteys täällä. Mutta tosiaan koronan takia on muodostunut paljon oppimisvajetta ja ammattilaisilta oppilaitoksilta. Aikaisemman aikana leikattu myöskin todella paljon, että senkin takia sinne pitää panostaa. Ja varsinkin Vantaalla, kun on paljon nuorisoa ja on huomattu, että pahoinvointi, mielenterveys ja päihdeongelmat ja yksinäisyys, kaikki tämmöinen on lisääntynyt nuorten keskuudessa. Että kyllä semmoiseen pitää panostaa. Se oppii lasthuoltoon, kasvaihin ja psykologeihin, kaikkea tämmöiseen lähiopetuksen lisäksi.
All right. Sen jälkeen otetaan Kai-Ari Lundell ja perussuomalaiset. Kiitos, puheenjohtaja. Kaikkihan meistä tietää, että varian keskeyttämisprosentit ovat korkeita ja korona on kasvattanut niitä prosentteja vielä entisestään. Ja sekin on selvää, että lähiopetuksesta on säästetty liikaa, sitä pitää lisätä silloin. Ja on myös huomattu, että valmistuvien opiskelijoiden ammattitaitotaso on selvästi laskenut niin paljon, että työnantajatkin ovat jo huolestuneet asiasta. Sitä en tiedä, kuinka pitkälle me pötkitään tuolla 1 miljoonalla. Kiitos. Ja tämän jälkeen otetaan Maarit Raja-Aho sitten. Kiitos, puheenjohtaja. Mä olisin vielä tarkentanut tuossa tuota aiempaa kommenttia, että musta olisi tosi mielenkiintoista lähteä niin kuin vertaamaan tätä, että minkä takia sit varjassa on näin valtavat nämä keskeytysprosentit ja minkä takia varjassa on kuullut, että siellä on opiskelijoilla niin kuin niitä tyhjiä päiviä aika paljon. Eli sitten, että heillä on opetusta, heillä on itsenäistä opetusta. Et kuitenkin mun mielestä aika lailla niin kuin samoilla varmaan resursseilla suurin piirtein niin kuin eri oppilaitoksissa mennään, että onko siellä jotain rakenteellista sitten vikaa siinä systeemissä tai muuten. Mutta lähtisin kyllä niin kuin ensiksi vähän miettimään sitten sitä rakennetta ja organisaatiota ja kaikkia tämän tyyppisiä. Ja että se on mun mielestä niin kuin tosi tärkeä juttu, niin selvittää. Kiitos. Ja sitten Johanna Lätti, Vihreät. Okei. Eli siis kysymyshän kuului, että pitääkö ammatillisen koulutuksen laittaa rahaa esimerkiksi 1 miljoona, jotta saataisiin näitä. Joo, mä kuulin sen. Mä jään vaan niin tavallaan ikään kuin mielestä. Mutta se, että siis tietenkin kaikkea pitää kehittää koko aika. Pitää kehittää kaikkea sitä, missä me ollaan mukana. Niin opetusta kuin kaikkea muutakin. Mutta nuorten täytyy saada olla mukana ja se, että jos kysymys kuuluu, että laitetaanko lisää, niin nuoret ei ole se kohta, missä tässä vaiheessa lähdetään säästämään, minun mielestäni. Selvä. All right. Sitten siellä on vielä seuraavana Leena Romppainen, jos nyt tulkitsen oikein. Kiitoksia. Toki tämä pitää selvittää, että mistä ongelmat johtuvat, koska tietopohjainen päätöksenteko on niin sanotusti erittäin hyvä asia, ja sitten pitää levittää toimivia käytäntöjä muista ammattiopistoista, että jos nyt vaikka varja on semmoinen huomattavasti huonompi kuin muut, niin selvitetään, mistä se johtuu, ja lisätään käytännön tekemistä, ja kalleintahan se on, jos me ei saada hommia maaliin ja ihmisiä valmistumaan ja töihin. Ja sitten Jan Oksberg seuraavaksi. Kiitoksia, Oksberg Jani kristillisdemokraateista. Erilaiset opinnot on eri hintaisia. Halvinta opetusta on esimerkiksi oikeustieteellinen opetus, luentosaliin vaan 1000 ihmistä kuulemaan ja oppi valuu opiskelijoiden päähän. Mutta jotain ammatillisia opintoja, otetaan nyt vaikka sähkömies, sitä ei voi opettaa 1000 hengen auditoriassa. Siinä tehdään lähiopetuksessa, se on opettaja ja en tiedä millaisia ryhmiä, voisin kuvitella, että 10 on jo aika iso, missä niitä töitä tehdään ja näytetään. Ja se maksaa. Siinä tarvitaan enemmän opettajaa per oppilas per päivä. Ja siksi kannatan, että tähän panostetaan. Se kertoo, että se on liian vähän, jos niin moni keskeyttää, työnantajat on tyytymättömiä, niin sehän on täyttä resurssia hukkaamista, että ne nuoret istuu siellä ja tulee epäkuranttia sähkömiestä. Kiitos. All right, kiitoksia. Seuraavaksi otetaan sitten Mika Kelo. Joo, hei vaan, kiitos puheenjohtaja. Tosiaan olen niin kuin asian suhteen vastasin tähän siis ei syystä siitä, että 1 miljoona ei todellakaan riitä, eli nyt kun ymmärsin, jos kysymyksen ymmärsin oikein, että riittääkö 1 miljoona, niin tai tarvitaanko tämä 1 miljoona, niin se tarvitaan, mutta vielä sen lisäksi enemmän rahaa. Ymmärtääkseni tässä koronapandemian aikana kunnat, muutkin kuin Vantaa, ovat säästäneet melko lailla paljon rahaa, ja uskoisin, että niin kuin sieltä kukkaron nyörejä avaamalla löytyy enemmänkin tukea siihen, koska nuorissa on kuitenkin meidän tulevaisuus ja se tulevaisuuden työvoima tässä maassa. All right. Meillä linjoille tuli myöskin Mirka Lagra keskustasta. Kysymys oli siis ammattikouluista.
kysyn sen sulta oikeastaan uudelleen. Eli ammattikoulussa on leikattu 3 vuotta sitten uudistuksessa 400 miljoonaa euroa ja opetuksesta leikattu niin paljon, että opiskelijat eivät saa riittävää osaamista ja Vantaa laittaa sitten omaa rahaa, mutta silti keskeytykset on kasvanut. Korona on vielä pahentanut tilannetta eikä rahaa ole tukea oppilaita, niin tulisiko Vantaan ensi vuonna tukea ammattikoulutuksen opetusta vielä esimerkiksi 1 miljoonalla? Jaa, ei vai tyhjä? Laitatko vielä mikin päälle? Tervetuloa ohjelmaan. Joo, me on vähän uusi näissä jutuissa, että joo, kuulin kyllä kysymyksen, että joo, kyllä ehdottomasti pitäisi. Joo. Hyvä, ja puheenvuoropyynnöt on tuonne chattiin, ja sitten myöskin, niin pidetään kamerat pois silloin, kun, ja mikit pois silloin, kun ei puhuta, mutta laitetaan sitten päälle, kun puhutaan. Tervetuloa. No niin, kiitos. Ja seuraavana sitten Petra Miesmer on kommenttivuorossa. Kiitos puheenjohtaja. On selvää, ettei me Sipilän hallituksen järjettömien leikkausten jälkeen saada tätä tilannetta parannettua niin varjas kuin missään muussakaan ammatillisessa oppilaitoksessa ilman rahaa. Ja mä komppaan tässä muita kommentteja siinä, että se 1 miljoonahan ei tule riittää yhtään mihinkään. Että onko se sitten kuntien asia siihen laittaa yksinään lisää vai voisiko valtio korjata näitä aikaisempia leikkauksia? Niin se on sitten toinen kysymys, mutta kyllä ehdottomasti siihen pitää satsata. Ammatillisen koulutuksen mainetta pitää ylipäätään saada ylöspäin. Et justhan julkaistiin tutkimuskin siitä, miten todettiin, että ammattikoulutuspohjalta päästään jatko-opintoihin korkeakouluasteelle ihan siinä, missä lukioistakin. Eivätkä ne tulotkaan ole huonommat näillä, jotka on ammattikoulutuspohjalta lähtenyt uraa rakentamaan. Et kyllä meidän on pakko nostaa sitä arvostusta. Ja siihen tarvitaan rahaa. Kiitos. Tähän kysymykseen otetaan vielä 2 vastausvuoroa. Pasi Liukkonen seuraavana. Jes, kiitos. Joo, eli vastasin jaa, että lisää rahaa tarvitaan, koska mä siitä olen huolissani, että jos keskeyttämisprosentit on näin suuria perusammattikoulutuksessa, niin minkälaisen osaamistason nämä ihmiset saa sitten, ketkä tippuu sieltä, ja miten ne tulee pärjää elämässä, niin kuin ylipäätään työelämässä, jos ei ole taitoja ammattikoulupohjalta, niin ehdottomasti tähän pitäisi panostaa enemmän. Totta kai se on aina rahakysymykset on hankalia, että mistä ne rahat siihen löydetään, mutta tämä on sellainen kohde, mihin pitäisi löytää kyllä rahaa lisää. Oora, ja Jarmo Lahti saa vielä kiteyttää tämän kysymyksen. Joo, eli ehdottomasti pitää saada rahaa enemmän koulutukseen ja estää se, että ketään ei puto heti alusta lähtien keurasta, vaan että kaikille tulee mahdollisimman hyvä alku elämälleen, että muuten me ollaan ihan pulassa, jos ei ole myös näitä niin kutsuttuja perustyöntekijöitä, eli just sähkömiehiä, putkimiehiä ja autonkorjaajia ja muita. Eli ei missään nimessä saa leikata. Kiitos. Laita Siru mikki päälle. Kappas mokomaan. Hei, tässä oli tosi hyvin erilaisia näkökulmia ja suurin osa oli kyllä laittamassa rahaa sitten ammatilliseen koulutukseen. Seuraava kysymys onkin sinne kinkkinen. Mä kysyn tämän vielä kaikilta ja käydään siis listaa läpi. Talous Vantaalla on tässä aiheena, eli Vantaalla on sovittu 20 miljoonan säästötavoitteissa. Ensi vuoden budjetin suurin kysymys onkin, mistä säästät vai lisäätkö velkaa vai nostatko veroa? Eli yhdellä sanalla velka, verot vai säästöt. Ja jos valitset säästöt, niin missä. Mutta otetaan ensin tämä yhden sanan vastaus ja sen jälkeen perustelut myöhemmin. Ja mä täältä taas täräytän, että haluaisiko Petra Miesmer vihreistä aloittaa. Kiitos puheenjohtaja. Yhdellä sanalla verot. Perusteluissa lisää. Kiitoksia. Jarmo Lahti, ole hyvä. Joo. Säästöt. Jana Axenberg. Säästöt. Hankinnoista. Elina Nykri. Elina, velkaverot vai säästöt? Jos pitää yhdellä varalla vastata, niin verot. Kiitos. Hannu Palmo, ole hyvä. Säästöt. Jouko Jääskeläinen, kristillisdemokraateista.
Joo, ole hyvä. Tonta, mutta tällä asetelmalla säästöt kohta vastaan tarkemmin. Hyvä. Jiri Mäntysalo SKP:stä. Onko Jiri paikalla? Jos ei, Jiri Johanna lähti. Mitä? Jiri on avustajana, ei ole paikalla. Johanna Lätti vihreistä, ole hyvä. Kiitoksia. Verot. Kaijari Lundén perussuomalaisista. Velka. Mika Kelo. Säästöt. Mirkka Lakra. Säästöt. Miro Vauhkonen. Säästöt. Pasi Liukkonen. Mun mielestä paras vastaus on ollut tähän, että lisää tuloja, mutta jos ei sitä hyväksytä, niin sitten väliaikaisesti velkaa. Maarit Raja-aho. Säästöt. Entä Leena Romppainen? Vaihtoehdoista. Velka. Marianne Sieviläinen. Vaihtoehdoista myös velka. Anteeksi, säästöt piti sanoa. Okei. Teemu Kokkonen. Näistä vaihtoehdosta valitsen velan. Ann-Kristin Teir, oliko sä kans mukana vai avustajana? Huoltojoukossa, kello Kalle. Anteeksi, joo. Sitten Teija, Tuuli ja Toivonen. No näistä vaihtoehdosta säästöt. Oliko tässä kaikki saanut sanoa jo mielipiteensä? Seuraavaksi puheenvuoropyyntöjä, perusteluja saa antaa. Mika Kelo, miksi? Moi, anteeksi, meni ihan ohi. Voitko toistaa vielä tuon? Eli miksi, ymmärsin, että pyysit puheenvuoropyynnön, niin tuosta, että perustelet, että velkaverot vai säästöt? Joo, kyllä. Olen siis säästöjen kannalla ehdottomasti ja uskoisinkin, että Vantaallakin varmasti pystytään toimintoja tehostamaan ja tiivistämään, varsinkin mitä tulee niin kuin Vantaan hallintoon, niin uskoisin, että täällä pystytään varmasti paljon niin kuin tehostamaan toimintaa ja tuomaan säästöjä. Velka ei ole sinällään mikään ratkaisu taloudellisiin ongelmiin, sehän vain niin kuin siirtää niitä ongelmia tuonnemmaksi. Ja näkisin, että lisävelkaantuminen ei ole niin kuin tie pois niin kuin siitä ongelmasta, että Vantaa on jo nyt mielestäni ylivelkaantunut. Selvä, kiitoksia. Ja Teemu Kokko, hyvä. Kiitos. Mun mielestä tässä taloustilanteessa ja ylipäätään taloudellisessa kehitystilanteessa kannattaa velkaa ottaa, kun korot on alhaalla. Vaikka meillä Vantaalla on tällä hetkellä melkoisesti velkaa, niin se ei siltikään tee tilannetta paremmaksi, että me nostetaan tässä vaiheessa veroja, jotka on kohtuullisen korkealla tasolla jo nytten, tai että ruvetaan leikkaamaan yhtään lisää, koska mun mielestä ei ole varaa meillä lähteä leikkaamaan näistä peruspalveluista tällä hetkellä yhtään lisää. Sen takia mä valitsen velan. Hannu Palmo. Mitä? Mikä on perustelu? Joo, säästöjä minäkin siinä kannatin, kun annettiin vaan, että vähän niin kuin joko tai vaihtoehto. Periaatteessa tietysti pitäisi kaikki noi olla paletissa mukana, ja todennäköisesti tulee olemaankin, ja tälläkin vuodelle, niin on sekä säästetty että kiinteistöveroa korotettu, ja velkaakin otetaan, mutta se säästöjä minä lähtisin hakemaan toimintojen tehostamisessa ja sitten ennen kaikkea hyvin, hyvin tarkassa rekrytointipolitiikassa, että vapautuvien paikkojen tai lisäpaikkojen suhteen harkitaan. Mä itse olen tuolla teknisellä lautakunnassa ja siellä olisi tuskaa käytetään taloudellisessa säästötuskalla, olen seurannut ja siellä ainakin teknisellä puolella on pyritty olemaan tiukka linja
myös henkilöstön suhteen. Sen mä ymmärrän, että monilla esimerkiksi vanhusten hoidossa, päivähoidossa ja sen tyyppisissä niin tarvitaan resursseja, mutta missä pystytään, niin se siellä tarkkana. Kiitos. Sitten mistä Maarit Raja-aho on säästämässä? Joo, kiitos. Mä lähtisin kyllä tätä asiaa ratkoon jokin ihan toiselta kannalta, että lähinnä miettiin sitä, että mistä me saataisiin enemmän niitä verovaroja, ja lähtisin sitä elinvoimaa kasvattamaan ja niin kuin sen tyyppisiä. Että tässä ei nyt tullut kysymyksen asettelussa lainkaan niin kuin semmoista vaihtoehtoa, mutta kyllä mä niin kuin veroon korotuksiin en niin kuin lähtisi niin kuin missään tapauksessa, mutta sitten niin kuin tietysti ainahan sitä toimintaa pystyy järkeistämään kuitenkin ja käydä vähän niin kuin läpi ja eri toimialoittain. Toki sitten on ne kriittiset alat ja tiedetään, että terveysalalla, vanhustenhoidossa ja muualla, että ei ole yhtään varaa siellä niin kuin säästää, päinvastoin, että ne kulut on niin kuin nousemassa. Et on sosiaali- ja terveyslautakunnassa varapuheenjohtaja, että siellä nyt on kovasti oli sitä säästöpainetta, mutta onneksi siellä sitten ne tilanteet muuttu, mutta en kannata myöskään syömävelkaa niin sanotusti, eli kyllä mä lähtisin niin kuin enemmän niin kuin sitä elinvoimaa niin kuin kasvattamaan, tekemään sellaisia keinoja, että me saataisiin niin kuin lisää nyt verotuloja, että me voidaan sillä verotuloilla saada sit sitä hyvää aikaa, hyvät palvelut, kiitos. Verotulot tulee pikkasen viiveellä, kutaan ensi vuolle. Mutta hei, mennään Jouko velkoihin. Mistä? Joo, kiitos puheenjohtaja. Siis perusongelmahan meillä, että Vantaa ja Kerava on noudattaneet ja varsinkin Vantaa sellaista kaavoituspolitiikkaa viimeiset 10 vuotta, että meillä on tällä alueella heikommin kehittyneet verotulot, vain Keravalla on mennyt heikommin kuin meillä. Eli enemmän parempia, tehokkaampia, pysyvämpiä veromaksia, jos oikea ratkaisu etsitään. Olen sosiaalidemokraattien edustajan kanssa täysin samaa mieltä, ei peruspalveluista säästetä. Siellähän on lääkärivajetta meillä ja vaikka mitä, mutta on sellaisia investointeja, jotka oikeasti voidaan siirtää. Voidaan hallita tätä väestökasvua. Tämä on mennyt pieleen meillä. Joka kaupunki toimialalla on sellaisia kuluja, joista voidaan säästää, eikä koske peruskuluja. Ja kyllä voidaan pikkasen ottaa velkaakin, jos tiedostetaan, että muutaman vuoden päästä sitten on edessä veronkorotus. 48 miljoonaa tulee yhdellä veroprosentilla, mutta ei niitä voi joka kerta tehdä. Se on kerran 10 tai 20 vuodessa, mikä se voidaan tehdä. Mutta perusongelma on, tuloja pitäisi saada enemmän. Vantaa on ollut selvästi alikehittynyt tässä suhteessa omilla toimilla. Kiitos Jouko faktasta. Ja Petra Miesmer vihreistä, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kyllä Vantaa mun mielestä on leikkausten tiellä tullut aika kipurajalle, niin kuin me nähdään tuolla palveluissa. Et ei se niin kuin ole se ratkaisu. Tässä taloustilanteessa säästöt on täysin vastoin järkevää talouspolitiikkaa. Säästöjä pitää tehdä silloin, kun menee hyvin, eikä silloin, kun menee huonosti. Velka ja verojen maltillinen korotus ei ole ollenkaan niitä huonoimpia vaihtoehtoja, vaikka kukaan ei halua niihin lähteä tietenkään. Mutta eihän Vantaa oikeasti nyt niin kovin ylivelkaantunut verrattain, ja korot on tosiaan alhaalla. Et Vantaallahan on kohtuullinen kunnallisveroprosentti, jos verrataan muihin kuntiin lähellä, lukuun ottamatta Espoota ja Helsinkiä. Et ei se nyt ihan mahdoton vielä ole. Mutta kyllä ne, jotka kannattaa säästöä, niin mä haluaisin kuulla konkreettisia ehdotuksia siitä, että mistä me sitten säästetään. Mikä se on se, mistä me oikeasti voidaan saada säästöä? Saadaanko me vaikkapa byrokratiaa poistamalla todella jotain suuria säästöjä aikaiseksi? Jos vastaus on investoinneista luopuminen, kuten vaikka ratikka, niin se on mun mielestä lyhytnäköistä ja se syö meidän tulevaisuutta. Kiitos. Kiitoksia. Siiveläinen Marianne, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Yhdyn oikeastaan tuohon edellisiin puheenvuoroihin, varsinkin tuohon Jääskeläisen Joukon ja Maarit Raja-ahon kommentteihin. Olen näistä vaihtoehdoista, mitä annettiin, niin sitä mieltä, että varmaan tehostamista löytyy, mutta jotta kumminkin pystytään pitämään peruspalvelut hyvällä tasolla, niin saattaa olla, että tässä taloudellisessa tilanteessa myöskin tarvitaan vähän velkarahaa. Mutta ennen kaikkea olisin sitä mieltä, että meidän tulee tehdä semmoisia päätöksiä, jonka kautta me saadaan niin kuin verotuloja nostettua. Esimerkiksi kaavoitusasioita voitais katsoa vähän uudella silmällä ja lähestyä siinä mielessä eri tavalla, että tänne esimerkiksi pientalotontteja enemmän saataisiin myyntiin. Kiitos. Joo, kiitoksia. Eli kysymys on 20 miljoonaa euroa ensi vuonna säästettävä tai nostettava verkaa tai veroja. Niin tämä on
todella hyvä, että on tämmöisiä pitkäjänteisiä ajatuksia, mutta meillä on ensi vuonna tämä kysymys, jos pääset sinne päättämään. Ja ehkä pääsetkin. Pasi Liukkonen, ole hyvä. Perustelut valinnallesi. Joo, kiitos. Eli tosiaan mä olisin halunnut vastata siihen, mitä tässä muutama ihminenkin jo sanoi aikaisemmin, että paras ratkaisu olisi saada niitä hyviä veronmaksajia tänne, yrittäjiä, yrityksiä ja hyviä veronmaksajia. Se on se pitkän tähtäimen ratkaisu, että niin kuin velkaa voidaan ottaa väliaikaisesti, että me päässään siihen tavoitteeseen. Ei velkakaan tietysti mikään sellainen, että sitä voidaan syödä ja joka vuosi ottaa lisää ja elää sitten taas sillä samalla meiningillä, mikä on. Se vaatii niin kuin oikeasti tekoja. Ja veroja mä en lähtisi nostamaan ihan itsessään sen takia, koska se syö kulutusta jo suoraan. Ja tässä jo sivuttiin vähän ratikkakeskusteluakin, niin mun mielestä sellainen 400 miljoonan investointi tässä taloustilanteessa vanhaan teknologiaan niin on myös hyvin epäkannatettava juttu. Mutta se varmaan ehkä keskustelua tulee myöhemmin. Mutta muuten ei ole mitään muuta kuin kaavoitusta, lisää parempia veronmaksajia tai työssäkäyviä ihmisiä ja yrittäjiä mielellään, että uutta yrittäjyyttä ja sitä tukevaa. Ja sitten Teija Tuuli Toivonen Demareista, mistä säästät? No, mistä en säästä, on ne peruspalvelut, niistä ei ole kerta kaikkiaan varaa säästää, mutta sitten kuten muutkin tuolla, niin uskoisin, että hallinnosta kyllä löytyisi säästämistä ja sitten poikkihallinnosta yhteistyötä lisäämällä ja tekemällä itse enemmän ja yhteistyötä lähikuntien kanssa ja ylipäätään kuluihin tarkkuutta vähän sen, niin kyllä sieltä pystyisi pikkasen säästöjä saamaan. Leena Romppainen, ole hyvä. Kiitos. Mä näen tällä hetkellä, että korot on alhaalla ja nykytilanteessa velkaantuminen on se järkevä tapa sijoittaa tulevaisuuden turvaamiseksi. En usko, että on kovinkaan paljon säästövaraa, mikäli edes lakisääteiset velvoitteet halutaan hoitaa kunnolla. Ja on syytä muistaa, että huonosti hoitamalla lopputulos on pidemmällä tähtäimellä sekä kallis että huono. Ja tämä on se kaikista pahin mahdollinen vaihtoehto. Lyhyen tähtäimen velkaantumista pitää käyttää siihen, että ratkotaan ongelmia ja sitten luodaan pidemmällä tähtäimellä toimivuutta. Tällä tavalla ja infrainvestoinnilla lisätään sitä elinvoimaisuutta ja verojen maksajia, mitä kaikki ihmiset tässä ovat, tai monet ihmiset tässä ovat kaivanneet. Ja ennen kaikkea mä en näe järkevänä, että tehdään epärealistisia budjetteja, joita sitten joudutaan vuoden mittaan ja kauden mittaan paikkaamaan, vaan tiedon pitää olla, budjettienkin pitää olla semmoisia faktoihin perustuvia. Kiitos. Kiitoksia. Kaijari Lunde perussuomalaista, mitä sinä perustelet tämän valintasi? Oliko se hieman puheenjohtaja. Äänestin velkaa, koska kuntaveroa me ei voida missään nimessä nostaa, koska muuten meidän kilpailukykymme naapurikunti heikkenee, loputkin hyvät veronmaksajat kaikko. Peruspalvelusta ei voida enää leikata sentti senttiä, koska toimintoja on tehostettu Vantaalla jo ajat sitten. Terkkarissa on jonoa, lääkäreitä ei riitä, koulut pyörii jo nyt Suomen halvimmalla hinnalla peruuttaa. Eli mä yhdyn tässä Jääskeläiseen ja Liukkoseen, jotka totesivat, että meidän pitää saada tuloja lisää. Pitää saada hyviä veromaksajia lisää, pitää kaavoittaa uusia pientaloalueita. Viime vuonna kaupunki rakennettiin vain 107 omakotitaloa. Ja ennen kaikkea yrityksiä pitää saada lisää. Kun korona loppuu, saadaan aviopolis taas pyörimään. Eli tuloja. Vain sillä lailla me pärjää. Kiitos. Kiitos. Tämä oli selkeä. Eli pikkasen velkaa ensin, jotta päästään tekemään niitä tuloja. Seuraavaksi Teemu Kokkonen. Anteeksi, tuliko tämä jo? Missäs me mennään? Onko meillä Miro Vauhkonen? Joo, ole hyvä. Joo, no siis itse ajattelin sitä, että ensisijaisesti tärkeimpänä olisi tietysti saada uusia asukkaita Vantaalle. Ja sitten ylipäätään saada sitä kautta verotuloja, mutta mä nyt valitsin säästämisen ja sitten toisiasti tämän velanoton, koska mä näen, että Vantaalla on varaa säästää kaikista pienistä asioista, ei mielellään palveluista, mutta tämmöistä kiinteästä omaisuudesta, kuten maaomistuksista Sipon saaristossa sekä vähentää omistuksia tämmöisistä eri konserneista ja kaupungin yhtiöistä. Näin.
pistetään yhtiöt sileäksi. Seuraavaksi Jan Axelberg. Joo, Axelberg Jani. Saat kotiläksy ja taas sukunimen opettelu. Anteeksi, joo. Tämä veroprosenttivertailu, että Vantaalla ei ole korkein veroprosentti, Pihtiputaalla korkeampi, tämä ei ole niin kuin järkevä vertailu. Pihtiputaalta saa 204 omakotitalon aika paljon halvemmalla kuin yksiön Vantaalta, eli mäkin maksin mielelläni muutaman prosentin korkeampaa veroa, jos mä saan taas asumisen halvemmalla. Eli sitä pitää verrata Helsinkiin, Espooseen. Sitten tämä, että meillä on vain vaihtoehdot, velka, veronkorotus tai leikkaus, niin se on vähän niin kuin kunnianhimoton, epäälyllinen lähestymistapa. Toimintaa voi kehittää, prosesseja kehittää, hankintatoimea kehittää. Yksityiset yritykset tekee tätä päivittäin. Siellä on omistajat ärhäköinä. Tällaisessa julkishallinnossa se motivaatio on joskus vähän laiskempi tämän tyyppistä. Kiitos. Jees, kiitoksia. Tätä keskustelua me ehditään jatkamaan sitten vielä tuolla Facebookin puolella, mutta nyt on riennettävä eteenpäin kohti seuraavaa kysymystä. Meillä on yleisökysymys tullut Kari Laalolta. Vantaanhan piti joskus olla pyöräilykaupunki, mutta pyöräilyn laatuväylät katkeavat Helsingin puolella kaupungin rajaa. Mitä teet asialle? Ja otetaan tähän vaikka ensimmäisenä sitten Johanna Lätti vastaamaan. Kiitos, mulla oli kyllä vastaus tuohon edelliseen kysymykseen. Joo, siis totta kai pyöräily, kaikki pitää saada niin, että pystyy menemään paikasta toiseen. Ei se tarkoita sitä, että yhtäkkiä kun raja on vastassa, niin silloin loppuu kaista. Kyllä kaikki liikkuminen täytyy tehdä meille kaikille mahdolliseksi. All right, seuraavana sitten Kai-Ari Lundella. Kiitos puheenjohtaja. Mä pyöräilen jatkuvasti, siis läpi vuoden. Oli vaikka puoli metriä lunta, niin mä poljen, eli kannan sen fillarin silloin lumesta pois. Ja mun nähdäkseni Länsi-Vantaallahan pyöräilijät ovat erinomaisessa kunnossa. Tämä verkostohan on loistava. Ei ole mitään vikaa ollut missään vaiheessa. Tietenkin en ole nyt Helsinkiin polkenut muuta kuin Vihdin tietä, ei siellä mikään yhdessä kohtaa ehkä poikkeaa. Mutta jos mä näkisin ongelmia, niin kyllä ne Itä-Vantaan puolella ne pyörätieongelmat on. Länsi-Vantaan pyörätiet on loistava verkosto, ehkä voidaan vähän paikkalla sieltä ja täältä, mutta ei ole mitään vikaa. Mä en ymmärrä koko kysymystä. Sitten Teemu Kokkonen seuraavaksi. Kiitos. Mä oon sitä mieltä, että Vantaalla pitäisi luoda tämmöinen vähintään vaalikauden mittainen pyöräilystrategia, niin kuin esimerkiksi Helsingistä löytyy. Pyöräteet on mun mielestä järkevä kehittää pitkäjänteisesti, koska sillä tavalla me saadaan kasvatettua pyöräilyn kulkutapan muotoa. Se, että esimerkiksi mun mielestä on säälittävää, kuin vähän nyt esimerkiksi näitä Vantaan kaupunkipyöriä on käytetty. Et mä itse olin viime kaudella hyvin aktiivinen kaupunkipyörän käyttäjä, ja olin päivittäin esimerkiksi koulumatkat sillä kaupunkipyörällä. Sitä mä en voi allekirjoittaa, että Länsi-Vantaalla nuo pyörätiet olisi kauhean hyvässä kunnossa. Että esimerkiksi tuo Rajatorpan tien varressa oleva pyörätie on melkoista reikää täynnä. Se, että se on hyvä muistaa, että pyörätiehen sijoitetaan 1 euro, niin se maksaa itsensä takaisin noin 9-kertaisena. Se on erittäin kannattava sijoitus, ja sen takia mä suosittelen, että pitäisi luoda tämmöinen pyörätiestrategia. Annetaan sitten puheenvuoro Maarit Rajaholle. Kiitos. Mä ihan komppaan nyt Kai-Arja tässä, että mä itse olen tosi innokas pyöräilijä, en kylläkään mitenkään työmatkapyöräilijä, vaan siis niin kuin vapaa-ajan pyöräilijä, ja tosi paljon liikun sitten Länsi-Vantaan alueella, ja ymmärsin, että tämä kysyjä katsojista on myös länsivantaalainen, niin mietin, että missä on niin huonot ne pyörätiet, koska itse en ole kyllä tällaisia nyt ihan törmännyt, mutta kuitenkin niin on tietysti tosi kannatettavaa ja täytyy niin kuin sitä pyöräverkostoa pitää yllä. Et se on kyllä tosi tärkeää. Ja näihin kaupunkipyöriin mä olisin halunnut kommentoida. Et mä oon tosi paljon nyt se ihmetellyt, että et Vantaa on ottanut sitten käyttöönsä tämmöisen kaupunkipyöräsysteemi, joka toimii vain Vantaalla, että se tarvisi niin kuin vähän muutosta se asia mun mielestä, koska itse jos käyttäisin sellaisia niitä kaupunkipyöriä, niin se tilanne olisi juuri semmoinen, että menisin kaupungin rajan yli. Kiitos. Ja sitten Hannu Palmu olisi seuraavana.
Joo, itse olen teknisessä lautakunnassa nyt tämän vaalikauden ollut, ja kaupunkihan näiden pyöräilylaatukäytävien suhteen joka vuosi on laittanut semmoinen vajaa 1 000 000 euroa niiden kehittämiseen, mutta tässä nyt tänä vuonna lautakunta on hyväksynyt tämmöisen pyöräilyn kokonaisvaltaisen kehittämissuunnitelman, jossa oli ulkopuolinen konsultti sen laatija. Kyllä mä en ehtinyt sitä kaivamaan tuota netistä esiin, mutta siinä on kyllä huomioitu nämä liittymät Helsinkiin ja sitten tuota Vantaan sisäisiä tietysti kehitetty. Siinä tulee tämmöisiä vaaratyyppisiä valtaväyliä ja sitten tulee hieman sitä alempitasoisia tai miten nyt sanoisi, laadullisesti pienempiä väyliä ja sitten pikkusia polkuja. Niitä on noin 3 eri kategoriassa, mutta kehittämissuunnitelma on olemassa. Right, otetaan sen jälkeen Elina Nykyri. Joo, tuosta komppaa näitä vastaajia. Kyllä meillä aika hyvässä kunnossa pyöräteet ovat, mutta tähän talvin kunnossapitoon kiinnittäisin enemmän huomiota, että se ei aina ole niin hyvällä tolalla, varsinkin nämä kevyen liikenteen väylät ja jalkakäytävät. Ja sitten varsinkin joukkoliikenteen pysäkit ja risteykset ja sitten vaikkapa esteettömille parkkipaikoille helposti patunta. Se on huono juttu. Ja pitää huomioida, että myöskin apuvälineiden käyttäjät ja rattailla kokevat ja muut tämmöiset ihmiset, niidenkin pitää päästä liikkumaan ja ulkoilemaan, että sen takia ne kevyen liikenteen väylien pitää olla hyvässä kunnossa, että kaikki ei pysty rämpimään jossain lumihangissa esimerkiksi. Alright, kiitoksia Elina. Sitten Miro Vauhkonen. Joo, eli mitä mä oon nyt koko ikäni Vantaalla pyöräillyt, niin en oo nähnyt kovinkaan paljon tämmösiä reikäisiä teitä tai ylipäätään ongelmia itse niissä pyöräteissä. Mutta mitä mä oon huomannut, niin varsinkin tuolla Länsi-Vantaalla on paljon kevyen liikenteen osuuksia, missä ei ole valaistusta ollenkaan. Että välillä, varsinkin talvisin, saa olla aikamoinen ilveksen näkö, jos haluaa nähdä pyöräillä tommosissa ihan hiekkateillä, ihan talojen, omakotitalojen keskellä. Ja siis, jos me lisättäisiin katuvalaistusta sinne, niin se lisäisi myös siihen yleistä turvallisuuden tunnetta. All right. Sitten otetaan Leena Romppainen seuraavaksi. Kiitoksia. Näitä pyöräilyn laatuväyliä, niistä on puhuttu tosi pitkään, mutta eteneminen on kieltämättä ollut aika hidasta. Et nyt on Kivistöissä pätkä olemassa ja Tiksistä Korsoon ja aika tiksikeskeisesti tämä myös etenee. Et nyt on tulossa Tiksistä Kivistöön ja ensi vuonna Tiksistä Hakunilaan. Talvikunnossapito ei mun mielestä ole erityisen siinä mielessä hyvää, että kun vertaa mitä Helsingissä ja Espoossa tehdään, että on näitä laatuväyliä, mitä oikeasti talvella ylläpidetään silleen, että voi suhteellisen turvallisesti pyöräillä, niin siinä meillä on kyllä petraamista ja meilläkin pitäisi identifioida semmoiset tietyt laatuväylät, missä kokeillaan tätä ja katsotaan, miten sitä pyöräilyä saadaan parannettua. Samoin opasteet on välissä aika onnettomia, että mä itse olen enemmän tämmöinen hyvän sään pyöräilijä, mutta tykkään kyllä pyöräillä paljon ja sitten päädyn välissä seikkailemaan mitä kummallisimpia reittejä, kun en löydä opasteita. Ja samoin tietysti nämä kaupunkipyörät niin ehdottomasti pitäisi olla rajojen yli meneviä, mutta toivon mukaan seuraavassa kilpailutuksessa sitten hoidetaan homma kuntoon. Kiitos. All right. Sen jälkeen siellä oli Pasi Liukkonen vuorossa. Yes, kiitos. Joo. Mä itse pyöräilen yleensä keväästä, kun kelit sallii, aina sinne syksyyn, kun kelit sallii niin kuin työmatkani edes taas. Ja en ole kyllä huomannut silleen niin kuin verkostossa mitään ongelmaa, kuoppaisia teitä tai muutenkaan, että oikein hyvin toiminut ja mun pyöräilykäyttäytymiseen en ole huomannut muitakaan ongelmia hirveästi, että mä oon ollut ihan täysin tyytyväinen, että silleen ei ole oikeastaan mun puolelta mitään henkilökohtaisesti, mitä olisin havainnut kehitettävää tähän näin, että joitain ihan hyviä juttuja niin kuin talvella pyöräilyyn liittyen, mitä tässä on todettukin muiden ihmisten puolelta, mutta muuten ei sen kummempaa tähän. All right. Sitten taisi olla vielä Mika Kelolla puheenvuoro ja sen jälkeen mennään eteenpäin. Joo, morjesta vaan taas kerran täältä. Keskuspuisto. Itse käytän keskuspuistoa
aina silloin, kun pyöräilen ja varsinkin kevät-kesäaikaan, niin työmatkapyöräilyä sen mukaan, kun pystyn. Helsingillä on kovasti nämä tahtotila, että saataisiin keskuspuistoon rakennettua asuinkerrostaloja tai asuntoja joka tapauksessa. Toivoisin, että tämä niin kuin pikkuhiljaa niin kuin hiljenee tämä huuto, ja toivon mukaan Vantaa ei niin kuin ole lähdössä siihen, että keskuspuisto ikään kuin haluttaisiin tuhota äärimmäisen hyviä kulkureittejä Helsingin ja Vantaan välillä, ja nämä pitää ehdottomasti säilyttää. Kiitos. Hyvä. Tästähän oli mielenkiintoista pyöräilykeskustelua, ja seuraavaksi mä kysynkin sitten jo Myyrmään keskustan kehittämisestä työpaikoista. Työpaikkojen määrä on laskenut Myyrmään kaupunginosassa, ja toimitiloja puretaan siellä on kovat mylläykset menossa, mutta ne uudet tilat on aina kalliimpia. Mikä rajoittaa sitten, että jos on niin kuin uusia yrityksiä, etnistä yritystoimintaa, yhdistystoimintoja tai vapaaehtoistoimijoita, niin heillä ei ole varaa näihin uusiin tiloihin. Niin miten sä ratkaiset työpaikkojen tai tilojen säilymisen näillä pienillä toimijoilla, jotka tarvitsee halpoja tiloja, jotta Myyrmäestä ei tulisi sitten semmoista nukkumalähiöitä, jossa ei paljoakaan ole työpaikkoja? Tähän puheenvuoroja ja minuutti vastausaikaan. Ja Jouko Jääskeläinen kristillisdemokraateista, ole hyvä, aloittaa pankki. Joo, kiitoksia puheenjohtajana. Hyvin ongelmallisena meillä on tavattoman suorastaan lennokkaita suunnitelmia rakentamisesta Myyrmäessä, niin kuin muuallakin kaupungissa. Esimerkiksi Rajaturpan tien varteen suunnitellaan, ideoidaan jo liiketilarakentamista ja muuta vastaavaa. Ja kaikki radanvarsit, vähänkin pienet keskustat radanvarsissa rakennetaan tosi korkeita ja komeitakin varmaan. Se on musta sillä lailla ongelmallista, että tämä tavallaan jatkaa tätä liiallisen väestökasvun linjaa, ja sitten toisessa päässä näemme juuri sen, minkä puheenjohtaja mainitsi, että tämmöiset pienet tilat edullisista vanhoista asunnoista ja liikekiinteistöistä poistuu. Pitäisi ajatella vähän uutta strategiaa, esimerkiksi sitä, kun etätyö nyt kasvaa kuitenkin, ja sen enempää pyörällä kuin autollakaan ei ole pakko mennä enää Helsingin keskustaan aina, miten tämmöistä ikään kuin, kun kotona nyt olemme tottuneet töitä tekemään, niin tätä asiaa vahvistettaisiin ja kasvattaisiin. Ei ole ihan pienissä talouksissa. Vähän uusia visioita, ei nyt uida vanhoissa kuvioissa. Hyvä. Ja seuraavaksi tähän vastaa Maarit Rajaaho kokoomuksesta. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Toi Myyrmään niin kun kaava, mikä siellä on nyt esitelty, tämä innovaatiokaava, niin se vaikuttaa tosi lupaavalta. Ja Myyrmäkinhän on niin kun tosi keskeisellä paikalla, jos miettii liikenneyhteyksiä, Hämeenlinnan väylä, Vihdintie, kaikki väylät siinä ympärillä ja raitioliikenne. Et sitä tarvitsisi tehdä ylipäänsä sitä Myyrmäkeä niin kun vielä niin kuin sitä brändimielikuvaa parantaa, ja musta niin kuin tämä on tosi hienoja nämä suunnitelmat, mitä on ollut nyt, mitä uusia kaavamuutoksia sinne, eli nimenomaan tähän niin kuin haasteeseen vastaamaan, eli että olisi enemmän niin kuin sitä, niitä työpaikkoja, mahdollisuuksia ja muutenkin niin kuin mietitty sitä näitä asioita siellä, että et niin kuin saa tästä Myyrmän raittia niin kuin semmoiseksi elävämmäksi ja elinvoimaisemmaksi, että Tosi hieno ollut nähdä niin kuin näitä uusia suunnitelmia. Kiitos. Joo, seuraavaksi sitten Pasi Liukkonen, ole hyvä. Jes, kiitos. Tähän kysymykseen, että nämä uudet tilat on liian kalliita ja miten me saataisiin sitten tällaisille aloittaville yrittäjille edullisempia tiloja ja miten ne voisi toimia täällä Myyrmään akselilla, niin yksi ratkaisu siihen voisi olla tällaiset, mikä on kohtuu moderni ratkaisu ollut tuolla maailmalla, on tällaiset yrityshotellityyppiset hommat, missä sitten on jokaisella vaan ne omat työpisteet ja yhteiset neuvottelutilat, yhteiset saniteettitilat ja tällaiset, millä saadaan hintaa alas, että saman kompleksin sisällä on useampi yritys, ja siinä myös on sit sellaista hyötyä, että jos siellä on eri toimialojen yrittäjiä, on graafikoita ja muita, niin ne voi myydä myös keskenään toisillensa juttuja. Et tulee vähän sellainen niin kuin hubi yrityksille, minne yhden talon sisään sijoittuu paljon erilaisia yrittäjyyttä, ja siinä voi tulla sellaista synergiaetua, että tämän tyyppistä niin kuin toimintaa voit kannattaa tässä. Ja itse on ollut 12 vuotta yrittäjänä tosiaan. Joo, eli hubeja pienyrittäjille. Seuraavaksi Miro Vauhkonen, ole hyvä.
Joo, mä mietin tota, että miten saataisiin lisää yrittäjyyttä tuonne Myyrmäkeen, että perusperiaate on mun mielestä se, että mitä enemmän me saadaan rakennettua lisäneliöitä sinne, niin sitä halvemmaksi ja edullisemmaksi sinne tulee perustaa omaa yritystoimintaa. Ja tuon rakentamisen ohessa, siis sitä pitäisi lisätä mun mielestä, niin sen ohessa meidän pitää huolehtia siitä, että Myyrmäen keskustaan ja ylipäätänsä koko Vantaalle pääsee hyvin sekä julkisella että autolla sinne Myyrmäen keskustaan ja Tikkurilla ja muiden kasvukeskusten. Että meidän pitää huolehtia siitä, että Myyrmäen keskustassa on tarpeeksi parkkipaikkoja, mutta että siinä on myös tarpeeksi hyvät ja kattavat julkisen liikenteen verkostot. Eli ydinänsä on liikkuminen. Sitten Teemu Kokkonen, ole hyvä. No siis kaiken kaikkiaan tässä on nyt kyse siitä, että meillä on aika suuri murros tuossa toimitilamaailmassa tapahtumassa. Jos katsotaan niin koronan jälkiseurauksena, on hyvin todennäköistä, että yritykset vähentää tilojen hankkimista, vuokraamista. Se, että tässä mainittiin jo aikaisemmin nämä yhteistyötilat, jotka on erittäin kannatettava ajatus, ja mun mielestä tässä kauppakeskus Isomyyrissä on olemassa tämmöinen yhteiskäyttötila, mitä monet yhteiset yritykset käyttää omana toimipaikkanaan. Et se on niin kuin mun mielestä yksi järkevä ratkaisu, ja totta kai, niin kuin tässä oli aikaisemmin jo mainittu, että hyvät liikenneyhteydet parantaa sen saavutettavuutta, jonka takia sitten yritykset kiinnostuu, yhteiset kiinnostuu siitä paikasta. Et se on ihan totta, että Myyrmäkeen on hyvät julkiset yhteydet tällä hetkellä ja helposti pääsee autolla, niin ne on niin kuin kilpailutekijöitä. Se, että siinä mielessä on haaste, että kun rakennetaan uutta, niin silloin se neliöhinta pomppaa kohtuullisen korkealle. Et se on sitten vaan täytyy saada jollain tavalla järkeväksi, kun myydään asuntoja. Petra Miesmer, Vihreät. Kiitos puheenjohtaja. Tässä oli ihan tosi hyviä puheenvuoroja jo aikaisemminkin. Ja tuli mieleen vähän, kun mä kuuntelin, tässä puhuttiin näistä hubeista ja coworking-ratkaisuista, että meillähän on niitä jo, että tuossa mainittiin tuolla Isomyyrissä oleva tila, niin se on siis Coworking Myyr York, ja sen lisäksi meillä on Myyränkolo siellä purettavassa rakennuksessa. Myyränkolohan on just palvellut tämmöisiä luovien alojen, kulttuurialojen toimijoita, jotka on sieltä vuokrannut niitä satunnaisia tai pysyvämpiäkin pieniä tiloja. Et näitä on, mutta et nythän niitä ollaan purkamassa niitä taloja, ja mä oon ainakin tosi huolissaan siitä, että näitä uusia tiloja ei tule, et ei siihen riitä se, että on jossain jotain pikkusia toimistotiloja, vaan ne vaatii aika isoja tiloja, missä sit voidaan laajentaa, jakaa sitä. Sitten meillä on esimerkiksi asukastila Myyrinki, meillä on harrastustoimintaa, Vantaan tanssiopisto, katutanssiyhdistys, musiikkiopistokin muistaakseni on jäämässä Jyrän alle. Nämä on tämmöisiä, että ei niillä ole valtavia vuokria rahaa ja ne tarvii isoja neliöitä. Joo. Mä olisin tullut ratkaisuihin, mutta mä en nyt ehtinyt. Kiitos. Sä voit pitää uuden, mutta hei, mennään vähän syvemmälle tähän työpaikkoihin, että et niin kuin mistä saadaan näitä työpaikkoja, mutta seuraavaksi Hannu Palmo. Joo, hyviä ideoita Pasi ja Miron ajatuksiin olisin yhtymässä, eli että tämmöisen niin kuin voisi käyttää vähän niin kuin kimppaasuminen lainausmerkissä tyyliin, eli yhteisiä tietiloja, missä voisi useampikin yritys keskenään olla, että tämä, missä tämä Myyrinkä, eli se purettava rakennus, sehän on hyvin pitkälti toimii sillä tavalla, mutta siinä on, kun se on niin ränsistynyt, niin ei se ole kovin kuin houkutteleva, että toivottavasti nyt tämä Myyrmän keskustan kehittäminen ja uudet rakennukset ja kaupungitietilat tekee alueesta sinänsä houkuttelevan. Liikenneyhteydet on A ja O, jos haluaa asiakkaita, että sinne kauppaan pitää päästä, ja ei todellakaan kaikki sinne pyörälle tai jalkaisin tule, mikä on tietysti ihan hyvä, eli autollakin pitää päästä. Elina Nykyri Vasemmistoliitosta. Joo, täällä on tullut hyviä vastauksia jo tähän mennessä. Liikenneyhteydet on A ja O, niin kuin tuossa äsken sanottiin. Ja niitä pitää olla kohtuuhintaisia niiden yhteyksien myöskin, että lippuhinnat vaikuttaa myöskin ja parkkipaikat tietysti, että ne on kohtuuhintaisia ja kannustetaan sitten parkkeeraamaan vaikka vähän kauemmaksi, että asukkaillekin jää niitä parkkipaikkoja
Niin, mä oon kans huolissani tästä myyrän kolon purkamisesta. Myyrin puhoksessa on tyhjiä tiloja, se on varmaan yksi vaihtoehto, mutta sekin on vaan väliaikainen vaihtoehto. Ja kaupungin pitäisi varmaan niinku tukea vielä yrityksiä, joita just nostetaan, ja järjestöjä vielä enemmän siinä, että saisi näitä tiloja, että niillä olisi rahaa maksaa, niin koska ne tosiaan ne hinnat rupeaa pomppaamaan sitten, kun uusia tiloja rakennetaan, ja pitäisi tosiaan enemmän rakentaa pienille toimijoille myöskin tiloja, ja huomioida myöskin tämä esimerkiksi tämä myyrinki ja aikoissa pystyn tilat. Selvä. Kaijari Lundén, ole hyvä, perussuomalaisista. Kiitos, puheenjohtaja. Kyllähän perussyy tähän on se, että kaupunkihan on panostanut yritysalueet vähän muualle kuin Myyrmäkeen. Ja tätä rataahan siis Myyrmäistä tulee vain iso nukkumalähiö. Edes parkkipaikkojen uusien talojen yhteyteen on rakennettu riittävästi. Sijainti sinänsä on hyvä, mutta kyllä meidän pitää kaavoittaa ja rakentaa tänne toimistotaloja, toimistotaloja, yrityshotelleja ja niin poispäin, houkutella. Ja yritykset pitää ottaa rohkeasti mukaan suunnitteluun. Mutta suuri ongelma on se, että Myyrmäki on asukkaiden veromaksukyvyn mukaan pudonnut alimpaan kastiin. Siis samaan kuin Hakunilla ja Koivukylä. Martsarikin on ylempänä kuin Myyrmäki. Ja koska näin on käynyt, niin kyllä on vähän vaikea, että tätä rataa houkutella niitä yrityksiä tänne. Me ollaan semmoisessa ikävässä kierteessä nyt. Se pitää kyllä poikkaista. Mä en usko, että pelkästään asuinrakentamisella se hoidetaan. Leena Romppainen. Kiitoksia. Nyt en ole ihan varma, oliko kukaan maininnut vielä tämmöistä yrityshautomoa. Tietenkin oppilaitosten yhteyteen voisi olla tämmöinen yrityshautomo, jossa saataisiin sitten kannustettua uusia ihmisiä sieltä yrittäjiksi. Samoin tietysti tämmöiset coworking spaces ja yrityshotellit, jollain tavalla jaetut tilat, missä voi sitten pallotella niitä ideoita ja ikään kuin myös työllistää toisiaan, todennäköisesti auttaisi sitä yrittäjyyden polulle lähtemistä. Ja ehkä sitten, jos tuommoisen alkuvaiheessa havaitsee, että Myrtsi on toimiva, niin ehkä sitten seuraavakin tila on tässä, vaikka yritys kasvaa, muuttaa lähelle asumaan, saadaan niitä hyviä veronmaksajia ja semmoista hyvän kierrettä aikaan. Ei mitään semmoista yhtä hopealuotiratkaisua ole. Ja samoin kun mainittiin Myyrinkiä ja Myyrän koloa, niin toki tämmöisten kulttuuripuolen toimijoiden ja asukasaktivismin tilat on myös turvattava, että kun lähdetään purkamaan vanhoja, niin uudet tilat on oltava olemassa ennen kuin se toiminta katkeaa. P-vyöhykettä meidän pitää hyödyntää, että Hesarikinhan jopa sanoi, että Myyrmäki on tämmöinen tuleva erittäin hyvä alue. Että meillä on jostain syystä on vähän huono maine, mutta omalta osaltani kehitän sitä mainetta. Hyvä. Sitten otetaan vielä Mika Kelo. Joo, moi. Esimerkinomaisesti Myyrmäistä, niin meillä on siellä kauppakeskus Myyrmanni, joka on uusin näistä ehkä isoista kauppakeskuksista. Sitten meillä on kauppakeskus Isomyyri, joka on vanhempaa sukupolvea, jos näin voi sanoa. Ja ymmärtääkseni tämä ollaan nyt niin kuin kunnan valtuustossa tehty siis päätös, että se halutaan purkaa. Syytä sille en tiedä. Siellähän toimii, siellä on paljon harrastustoimintaa, siellä on liiketoimintaa, siellä on aika paljon erilaisia palveluita, joita voidaan ostaa, ja ymmärtääkseni rakennus on ihan hyvässä kunnossa, mutta nyt ilmeisesti kyse on vaan siitä, että halutaan niin kuin kaikin tavoin ja kaikille osapuolille niin kuin maksimoida voittoja, että rakennusliikkeet haluaisi rakentaa ymmärtääkseni tähän asuinkerrostaloja ja myös Isomyyrin parkkihalli, halutaan purkaa siihen näin perusteita, että siihen voitaisiin rakentaa vaikka asuinkerrostalo ja parkkihalli siihen alapuolelle, mutta en ymmärrä, että miksi niin kuin halutaan, että siinä on eluista tilaa. Hyvä. Sitten Teemu Kokkonen pyysi debattipuheenvuoron. Haluaisi haastaa jotakin, anna palaa. Joo, kiitos. Lähinnä niin kuin Kai Lundelin tähän, että ei ole näissä uusissa taloissa riittävästi parkkipaikkoja. Mä en tiedä, viittaatko se tuohon Kilterinmäkeen vai Kivistöön, mutta esimerkiksi Kilterinmäessä on mun mielestä ongelmallinen tilanne, että siellä on 3 pysäköintilaitosta, joista yksi pysäköintilaitos on käytännössä tyhjillään. Ja sen mun mielestä siihen pitäisi puuttua jo kaavoitusvaiheessa sillä tavalla, että jos sinne rakennetaan pysäköintilaitoksia, ne paikat pitää olla vuokrattavissa kelle tahansa. Koska esimerkiksi Kilterinmäellä on tilanne se, että tämä tyhjillään on
tai lähestyhillä olevassa pysäköintilaitoksesta ei vuokrata kellekään muulle kuin yhden taloyhtiön asukkaille näitä paikkoja, joka sitten taas johtaa siihen, että nämä, jotka ei saa vuokrattua autopaikkaa mistään, seisottaa niillä asiointipaikoilla niitä autoja. Et siinä mielessä pitäisi niinku katsoa sitä kokonaisuudessaan, kun rakennetaan ja kaavoitetaan uusia alueita. Mitä Kaijari tähän? Ole hyvä. Kiitos. Ilmeisesti esti asia epäselvästi. Tarkoitin näitä uusia Myyrmäen keskustan taloja. Näissähän on liian vähän parkkipaikkoja. Ja sitä paitsi ne on kalliitakin kaiken lisäksi. Et mä en tiedä, kuinka paljon ihmiset niitä sitten lopuksi ostaa. Se on 20 000 euroa per parkkipaikka. Se on kalliit asunut muutenkin. Johanna Lätti, Vihreät. Ja nyt voisi yrittää vielä löytää, että mistä ne työpaikat tulee. Ole hyvä. All right. Näkyykö? Näkyy. Mulla on tuossa itsellä yhteydessä nyt jotain, että mä en näe teitä, mutta ei se mitään. Mä itse aloitin 21-vuotiaana yrittäjänä ja oikeastaan lähtökohta siihen, että mä lähdin siihen, oli se, että mä sain Hakaniemen hallista Helsingistä silloin 600 markalla paikan. Ja tämän tyyppisiä paikkoja, jos olisi, mihin nuori voi lähteä kokeilemaan matalalla kynnyksellä, niin siitä voi oikeasti syntyä jotain. Mä itse olin yrittäjänä 25 vuotta ja työllistin koko sen ajan paljon käsityöläisiä. Mutta tällä hetkellä semmoisia ei ole, ja niin kauan kuin ne on niitä, että vuokra on korkea, niin nuoria yrittäjiä ei edes tule. Niin kyllä mä näkisin, että Vantaa voisi olla myös tästä edelläkävijä, että voisi antaa tilaisuuksia myös nuorille lähteä yrittämään ja kokeilemaan omia siipiänsä. Madaltaa sitä kynnystä. Sieltä me saadaan niitä uusia juttuja. Kiitos. Petra Miismer, Vihreät. Kiitos puheenjohtaja. Joo, täytyy tuohon vielä sanoa, että tässä moni puhuu siitä, että kun on tullut tämä etätyöskentely nyt uudeksi normaaliksi ja niin poispäin, että ihmiset ei ehkä matkusta niin paljon ja kaikkien yritystiloja ei tarvitse olla siinä ympärillä, niin kyllä mä sitten taas mä näen niin, että esimerkiksi tämmöiset paikat kuin Myyrinki tai Arkki ja harrastustilat, niin mitä on, niin ne pitää olla tässä meidän ympärillä, tässä meidän asuntojen läheisyydessä rinnakkain. Että kyllä tämä Myyrmäki muuttuu nukkumalähiöksi siinä vaiheessa, kun palveluita ei ole asumisen ohessa. Samoin segregaatiokehitys voimistuu, jos ei kulttuuri, asumista, työpaikkoja ja palveluita suunnitella järkevästi yhteen. Ja kompaan Kaijaria siinä, että me tarvitaan yrityksille sekä kolmannen sektorin toimijoille ja kunnan omille tiloille niin kaavoitettuja tiloja. Yksinkertaisesti niitä pitää kaavoittaa tuonne asuinkerrostalojen yhteyteen ja niiden lomaan. Ja kyllä niitä parkkitilojakin tarvitaan. Niiden pitää olla kaikille vuokrattavissa ja kohtuuhintaisia. Kiitos. Maarit Raja-aho, kokoomus. Kiitos puheenjohtaja. Mä edelleenkin tuohon siihen, että kun ei ole näitä yrityksiä sitten löytänyt tietähän sinne Myyrmäkeen, niin sitähän on paljon tutkittu ja markkinoitu ja yritetty saada sinne toimijoita, ja sitten se on tullut vastaus, että ei niinku tiedetä, ei tunneta, on niinku vieras paikka koko Myyrmäki, ei tiedetä, että siellä on niinku hyvät liikenneyhteydet, sinne pääsee autolla hyvin, mikä on niinku siis tosi tärkeä. Täytyy pitää kiinni siitä, että autoilu on mahdollista edelleenkin. Ja Myyrmäentie 2, ne isot rakennukset, niin nekin on ollut tyhjillään niin kuin oikeastaan koko elinkaarensa ajan, että se on tyhjillään, tai siis että ei ollut täynnä. Eli tarvitsisi jotenkin saada sit sellaista niin kuin mielikuvaa niin kuin enemmän ja enemmän sitä markkinointia, että sinne niin kuin olisi tulijoitakin, että vähän niin kuin sekin sitten tuntuu olevan se ongelma siinä. Niin sen halusin vielä tuoda tässä esille. Kiitoksia. Ei ihan vielä kehitetty näitä, että mistä uusia työpaikkoja, paitsi näitä uusilta nuorilta yrittäjiltä, ja se oli mun mielestä aivan erinomaista. Mennään seuraavaan kysymykseen. Kyllä. Sitten mennään sellaiseen kysymykseen, että miten kaupunki voi tukea maahanmuuttajien nopeampaa kotoutumista ja työllistymistä? Entä miten sitten annetaan tukea etnisen yrittäjyyteen? Ja aloitetaan tämä kysymys vaikka sitten Elina Nykyri. Joo, kiitos puheenjohtaja. Hyvin tärkeä kysymys, koska joka viides vantaalainen on vieraskielinen, puhuu jotain muuta kieltä kuin suomea tai ruotsia.
äidinkielenä ja on siis maahanmuuttajataustainen ja Myyrmäen seudulla se taitaa olla peräti jopa kolmas, että täällä on vielä enemmän niitä maahanmuuttajataustaisia kuin jollain muilla alueilla. Ja kyllä tässä on myös ensisijasta nämä toimitilojen löytämiset, että kaupunki voi tukea sitä ja myös täydennyskoulutusta ja koulutusta ylipäätänsä. Sitä pitäisi aloittaa sitä kotouttamista heti, kun tämä ihminen tulee Suomeen. Että siinä ei saisi olla kauheita odotusaikaa ja suomen kielen tai ruotsin kielen opetukseen pitäisi keskittyä paljon enemmän. Sitä pitäisi olla paljon enemmän ja varhaisemmassa vaiheessa. Right. Kiitoksia Elina. Sitten Maari, Miro Vauhkonen. Joo, mä mietin että jos me halutaan parantaa maahanmuuttajien työllisyyttä ja ylipäätään asemaa täällä Vantaalla, niin mun mielestä sen pitää lähteä ihan tuolta varhaiskasvatuksesta asti, jotta sopeutuu paremmin yhteiskuntaan. Ja mä näkisin tässä, että Vantaan lisän entisestään pienentäminen tai poistaminen voisi olla hyvä, koska se niin kuin rohkaisisi lapsia pistämään päivähoitoon, missä he sopeutuu paremmin. Ja lisäksi ympäri peruskoulua ja lukiota mun mielestä olisi tärkeää, että varsinkin suurimmille maahanmuuttajaryhmille tarjotaan myös opetusta heidän omalla äidinkielellään suomen äidinkielellä, jotta ymmärtää paremmin sitten oppia suomea ja sopeutuu sitten paremmin yhteiskuntaan. Ja sitten lopussa on vielä tämä nuorille joka kesä tarjottavat kesätyösetelit ja yrittäjyssetelit, niin ne tarjoaa entisestään parempia mahdollisuuksia myös maahanmuuttajien päästä työelämään. Right. Otetaan seuraavaksi sitten Mika Kelo. Joo, olen aika pitkälle samalla linjoilla, eli ehdottomasti koulutus maahanmuuttajataustaisille henkilöille, niin siinä vaiheessa, kun maahan muutetaan, niin koulutus ja ennen kaikkea niin kuin se kielitaito. Itse olen yrittäjänä ja meillä on asiakkaat sellaisia, jotka vaativat suomen kielen vähintään niin kuin kielitaitona tai kommunikointikielenä rakennustyömailla tällaisissa projekteissa, niin se on ehdottoman tärkeää, että maahanmuuttajille saada nopeasti opetettua se meidän kieli myöskin sen oman äidinkielen lisäksi. Alright, sen jälkeen sitten Teija Toivonen. Joo, kiitos. Tässä kotouttamisessa tulisi olla nopea ja määrätietoinen, ja sen tulisi olla jatkuva kestoista, että siihen ei tule mitään katkoja. Ja ennen kaikkea pitäisi tähän naisten kotouttamiseen kiinnittää huomioon, koska siinä hyvin helposti, että vaikka he alussa vähän opiskelisivat suomea, mutta jos tulee lapsia, niin he jäävät sitten sinne kotiin niitä hoitamaan, niin sitten on tosi vaikea työllistyä myöhemmin. Eli kannustaa laittaa lapsia varhaiskasvatukseen ja sitten kieli on se avainasemassa, että se auttaa kaikessa työllistymisessä. Ja sitten nämä tukitoimet, että järjestetään näitä työharjoittelupaikkoja ja sopeutetaan ja täydennyskoulutetaan ja näin poispäin. Kiitos. Otetaan Marianne Sieviläinen RKP:stä tähän väliin. Kiitos puheenjohtaja. RKP:n edustajana niin toisin semmoisen näkökulman vielä esille, että olisi myöskin erittäin suotavaa, että voitaisiin kotouttaa henkilöitä myöskin ruotsin kielellä. Meillä on kumminkin valmiiksi peruspalveluita olemassa, millä me voitaisiin tukea myöskin ruotsinkielisiä maahanmuuttajia ja semmoisiksi haluavaksi. Ja monelle ruotsin kielen oppiminen olisi helpompi tapa päästä eteenpäin kuin se, että opettelee suomen kielen. Kiitos. Ja sitten Petra Miesmeer, ja hän oli debattivuoro ilmeisesti. No, kiitos puheenjohtaja. Tuohon Mirolle, kun hän puhui tuosta Vantaa-lisän leikkaamisesta, tuosta kotihoidon tuen päältä, niin sitähän maksetaan hurjasti sinne saakka, että lapsi on 1,5 vuotta, ajatelkaa. Sehän oppisi hirveästi siinä 1,5 vuodessa ennen sitä. Eli ei, se ei ratkaise yhtään mitään.
Muuten on ihan samaa mieltä kyllä siitä, että lapset olisi saattava sinne varhaiskasvatuksen pariin tosi pienenä, mielellään tosi, siis jo yli 2-3-vuotiaana viimeistään, niin kuin kaikki muutkin lapset. Mutta ja tämä nimenomaan hyödyttää sitä lapsien sopeutumista suomalaiseen kulttuuriin ja helpottaisi koulupolulla aloittamista ja menestymistä. Ja toisaalta se kannustaisi myös sitä äitejä sinne opintielle, opiskelemaan itselleen ammattia ja sitä kautta työelämään. Eli sinänsä samaa mieltä, mutta että tämä Vantaan lisän poisto ei nyt ole se mikään ratkaisu. Että sitä tosiaan 1,5-vuotiaaksi asti maksetaan. Kiitos. Alright. Ja haluaako Miro vastata tähän? Joo, no itse sanoisin, että Vantaan lisän kotihoidon tukea voisi leikata sieltä ehkä vuoden vanhaan asti, koska itse näkisin, että otetaan esim. Tämmöinen meidän hyvä verrokkikaupunki Tampere, jossa ei ole ollenkaan tämmöistä kaupunkilisää valtion kotihoidon tuen lisäksi. Ja mä en näe, että Tampereella tilanne olisi sen verran huonompi, että itse olen sitä mieltä, että meidän pitää suosia päivähoitoa kaikin mahdollisin keinoin. Oora, tämä on tästä Maarin Rantaholle seuraavassa sitten puheenvuoro. Mennään normaaliin. Raja-aho. Raja-aho. Kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin täytyy sanoa, että Petran kommenttia niin kuin komppaa täysin sitten ihan sen varhaiskasvatuksen vaikuttavuuden kannalta. Että se kohta niin kuin on tosi tärkeä, sen halusin tuoda esille. Eli se varhaiskasvatus on tosi tärkeä niin kuin sinne, ja vaikuttaa tosi pitkälle siinä lapsen koulupolussa ja näkyy niin kuin kauas. Että se on niin kuin tosi tärkeä, mutta se mikä mulle eka tuli mieleen, niin oli tämä niin kuin hoitoalan valtava henkilökuntapula. Siis Vantaallahan on ihan siis valtava henkilökuntapula, hoitajia puuttuu siis todella paljon. 2023 vuonna tulee hoitajamitoituksen muutos ja 600 hoitajaa pitäisi saada lisää, ja mistä ne sitten revitään, niin ei tiedetä. Mutta niin kuin tämä, että nyt itsekin kun opetan ammatillisella puolella sitten lähihoitajakoulutuksessa, niin paljon on maahanmuuttajia siellä mun oppilaissa. Ja nyt sitten on lähtenyt sitä ideaa viemään, että ja tietysti monet, ja onhan sitä puhuttu tästä hoiva-avustajakoulutuksesta, että sitä pitäisi niin kuin lisätä. Itsekin olen opettanut Omniassa hoiva-avustajakoulutuksessa, eli saataisiin niin kuin sen kautta nopeammin sitä väkeä oppimaan sitä työtä, ja sitten sen jälkeen voisi palata kouluun, ja sitten lähihoitajaopinnoista jatkaa. Kiitos. Alright, ja sitten Teemu Kokkonen seuraavaksi. Kiitos puheenjohtaja. Mun mielestä niin kuin integroitumiselle ja kotoutumiselle tärkein perusta luo se, että opetellaan kieltä. Eli suomen kielen opetusta pitäisi panostaa. Se, että tässä kerrottiin, aika moni sanoi siitä, he puhui siitä, että varhaiskasvatukseen pitäisi panostaa. Mä oon ihan samaa mieltä, koska se on niin kuin nuoremmille lapsille hyvä keino kotoutua tänne meidän järjestelmään, kun mennään sinne varhaiskasvatuksen pariin. Ja se, että millä tavalla mä itse lähtisin niin kuin ehkä kotouttamaan ja mitä konkreettisia keinoja mä siihen käyttäisin, niin mä itse suosisin oppisopimuskoulutusta enemmissä määrin, koska se on mun mielestä semmoinen resurssi, mitä käytetään Suomessa hirveän vähän suhteessa muihin meidän naapurimaihin ja muihin Euroopan valtioihin, koska varsinkin valitettavasti näiden leikkausten takia se ammatillisessa koulutuksessa ei opi hirveän paljon, niin sen takia se oppisopimuskoulutusympäristö olisi niin kuin parempi, ja sen takia niin kuin mun mielestä pitäisi niin kuin kaupungin lähteä tukemaan enemmän sitä oppisopimuskoulutusta. Seuraavana sitten Hannu Palmulle puheenvuoro. Joo, kotihoidon tuki, varmasti voitte arvatakin mitä mieltä olen tästä kuntalisestä. Mulle se on siinä mielessä arvokysymys, se saattaa tietysti muillekin olla, jotka on toista mieltä, mutta minä haluan ja näen, että on tärkeää, että perheillä on mahdollisuus valita siinä, kun lapsi on ihan pieni, myös se, että voi olla isä tai äiti kotosalla. Ja totta on, että ei se nyt voi olla se ainoa viisasten kivi, joka ratkaisee tämän maahanmuuttajien työllistymisen. Katsoneet tietysti tilastoja, että maahanmuuttajilla naisilla on semmoinen 200%, ehkä työllisyysaste ja miehillä sitten vähän tai työttömyysprosenttia miehillä sitten vähän pienempi. Kyllä se Suomen tai sitten, niin kuin täällä puhuttiin, toisen kotimaisen ruotsin opettelu, se on A ja O tai oppiminen. Ja myös se, että totutetaan suomalaiseen työelämään. Mä olen työpaikassa, jossa on hyvin paljon ulkomaalaisia töissä, että eikä mitään pahaa sanottavaa estää.
Oorat. Sen jälkeen sitten otetaan Kai Ari Lundell. Kiitos puheenjohtaja. Siis maahanmuuttoa tuetaan jo nyt voimallisesti, mutta tukemisen painopistettä pitää muuttaa toimeentulotuesta koulutuksen tukemiseen ilman muuta. Se aktivoi. Nythän me passivoitetaan ihmisiä. Ja pienestä pitäen pitäisi ohjata vieraskieliset lapset varhaiskasvatukseen, jotta suomen kieli opitaan kunnolla. Sama koskee aikuisia. Pitää kaikki houkutella tai jopa pakottaa suomen kielen opiskeluun, varsinkin naiset. Palmun kanssa olen samaa mieltä, että Vantaan lisää ei saa poistaa, koska se sotii valtaväestön valinnanvapautta vastaan. Meidän näkemys on, että alle 3-vuotiaan lapsen paikka on kotona, isän tai äidin syli. Mutta Myyrmäkiä pitää suunnitella siihen malliin, ettei liian suuria vieraskielisten asuttamia keskittymiä synny. Se on se primääri asia tietenkin. Kiitos. Ja Jouko Jääskeläinen, kristillisdemokraatti. Niin, kiitos puheenjohtaja. Me puhutaan nyt näköjään vaan maahan indialaisista tai turvapaikanhakijoista. Työperäinen maahanmuuttohan olisi meille Vantaalle hyvin tärkeä. Siinähän on työntekemisen intressiä, kielitaidon intressiä ja niin edelleen. Tavallaan sitä voitaisiin niin kuin laajentaakin. Mutta kun sitten puhutaan näistä turvapaikanhakijoista tai sosiaalisista tai muista syistä tänne maahan tulleista, niin siinähän täytyy lähteä siitä, että suomen ja ruotsin kielen taito, sehän on aivan perusta kaikille. Äiti ja lapset voivat tulla yhdessäkin, ja sitten jatkossa oppisopimusta kannattaisi myöskin, niin kuin Kokkonen tässä totesi. Mutta tämä kotihoidon tuen vastustamiskriteeri oli aika mielenkiintoinen. Nythän me kohta muutamme ilmeisesti eduskunnassa muutetaan lakia niin, että tämä päivärahakausi tulee olemaan yli vuoden mittainen, että jos siinä tiputetaan sitten kotihoidon tuki yhteen vuoteen, niin pitääkö siitä maksaa jo takaisinkin päin? Vähän yritän vitsiäkin tässä vääntää. Minusta on parempi, että kotihoidon tukea nostetaan, se leikkaus poistetaan ja nostetaan sitä 2 vuoteen tai jatkossa 3 vuoteen. Sillä siinä tulee tilaa kaikille lapsille oppia kieltä ja otetaan sinne äidit mukaan kielikurssille. Sitten ei jätetä heitä missään tapauksessa kotiin. All right. Sen jälkeen käytetään Leena Romppaiselle puheenvuoro. Kiitos puheenjohtaja. Mä oon hyvin samoilla linjoilla Kokkosen kanssa tästä kielen oppimisen tarpeesta, että sitä kautta pääsee mukaan yhteiskuntaan ja moneen kaikkinaiseen toimintaan. Samoin oppisopimuskoulutus, harjoittelupaikat, kielen oppiminen koko perheille. Et meillähän on ollut esimerkiksi näitä koulukokeiluja, äidit mukaan tunneille. Koko perheen pitää pystyä oppimaan sitä kieltä. Ja samoin kotouttamisen ja tämmöisen mukaan saamisen on oltava nopeata. Ei pidä roikottaa ihmisiä tyhjän panttina. Olemassa olevaa vapaaehtoistoimintaa kannattaa hyödyntää ja lisätä. Samoin ihmisten olemassa olevaa koulutustaustaa ja osaamista esimerkiksi kädentaidoissa. Anonymisoitu haku voi jossain keississä olla ratkaisu, koska onhan se ihan faktaakin, että välissä nimen pohjalta niin sitten suoraan raakataan pois. Ja muistuttaisin myös, että puhutaan kotouttamisesta eikä sulauttamisesta, että kyllä ihmisillä on sitten oikeus myös siihen omaan taustaansa ja sen ilmituomiseen. Mä olen itsekin junan tuoma Kainuusta, enkä millään lailla alkuperäinen vantaalainen. All right. Sen jälkeen laitetaan Pasi Liukkaselle puheenvuoro. Yes, kiitos. Tuohon ihan ensimmäisenä pitää sanoa, että maahanmuuttajaryhmien sisällä on paljon vaihtelua, eli se pitää muistaa, että ei voi puhua yhdestä ryhmästä silleen, koska siellä on niitä, ketkä itse ohjautuu selkeästi, ja sitten on paljon niitä, ketkä tarvii keppiä ja porkkanaa sopivassa suhteessa, että niitä saadaan sitten kotoutumaan eri keinojen kautta. Ei siinä mitään helppoa ratkaisua ole, sehän nyt on tiedetty, että se on ongelma-asia ihan kaikkialla muuallakin. Ei ole mitään sellaista niin kuin viisasten kiveä, että mitä se homma toimii. Hyvin hankala asia, mutta mä uskon, että niin kuin työ kotouttaa kaikkein nopeiten ja parhaiten. Se, että sä opit kielen tekemällä työtä, sä olet omasta elämästäsi vastuun tekemällä töitä, ja se ei ole passivoivaa silloin, se ei saada ylhäältä. Ja sitten mä haluan mainita muutaman puheenvuoron, mitä tuolla oli vielä tästä ruotsin kielestä. Mä en lähtisi missään nimessä nyt 2 kieltä opettamaan, kun suomen kielenkin oppiminen on hankalaa, niin ruotsi siihen vielä päälle. Se ei kaikilta suomalaisiltakaan onnistu. Kiitoksia Pasi, ja sen jälkeen Johanna Lätti kiteyttää tämän kysymyksen. Kyllä, kiteytetään. Evakon lapsi täällä päivää. Kun nyt ylipäätänsä puhutaan maahanmuutosta, niin totta kai siinä on 2 eri asiaa, että on sekä ne, ketkä tulee työn takia, ja sitten ne, ketkä tulee pakon takia, jotka on tosiaan joutuneet jättämään kotinsa.
Sitten kun puhutaan kotouttamisesta, niin kotouttaminen oikeasti tarkoittaa sitä, että ne ihmiset otetaan tänne kotiin ja otetaan osaksi meitä. Ja kun puhutaan kielen oppimisesta, niin kieltä ei opi ihan tosta noin vaan. Ja vaan kun mietin sitä, että onko mitään semmoisia vaihtoehtoja, että otettaisiin niitä, ketkä ovat jo kotoutuneet, että heitä otettaisiin ikään kuin työkokeiluun, työharjoittelijoiksi, oppilaitoksiin, ammattilaitoksiin, vanhainkoteihin, ihan mihin vaan, missä he sitten olisi kotouttamassa osaltaan, olisivat tavallaan niin kuin välikappaleena siinä kulttuurien erossa. Ihan vaan ajatus. Yes. Tässä näin sitten vielä oli toinen kysymys siinä tuosta etnisestä yrittäjyydestä, niin otetaan siihen pari kommenttivuoroa, ja Elina saa ensimmäisenä vastata siihen. Joo, tosiaan täydentäisin sitä edellistä vastausta, että kannatan myöskin sitä varhaiskasvatukseen satsaamista. Etninen yrittäjyys, niin se on mielenkiintoinen kysymys. Siinä voisi olla kokemusasiantuntijuutta mukana, että semmoiset, jotka on jo yrittäjä, niin ne valmentaisivat ja pukisivat sitten semmoisia, jotka haluaa yrittäjiksi. Ja maahanmuuttajissa on paljon ihmisiä, jotka haluaa työelämään monellakin eri keinolla. Korkeasti koulutettujakin ihmisiä, omassa kotimaassaan korkeasti koulutettuja ihmisiä. Ja sitä osaamista pitää kunnioittaa ja ottaa se hyötykäyttöön. Meidän esimerkiksi on Etiopiasta ollut monta vuotta henkilökohtainen avustaja. Ja nyt hän on sitten opiskelee sairaanhoitajaksi ja oppinut meillä sitä suomen kieltä todella hyvin. Miten se on? On samoja juttuja kuin yrittäjyyden tukemisessa kantasuomalaisillekin, ettei siinä ole niin paljon eroa. Alright, kiitoksia Elina, aika tuli täyteen. Otetaan vielä, mitä sä Maarit Raja-aho kokoomuksesta, kun kokoomushan on yrittäjäpuolue, niin mites kokoomus tukisi etnistä yrittäjyyttä ja sen edistämistä? Joo, kiitos puheita. Joo, tottahan toki niin kaikki tämmöinen yrittäjyyteen kannustaminen on niin kuin tosi tärkeää ja löytää sitten niitä keinoja siihen. Ja se, mikä niin kuin mulla tuli mieleen niin kuin tuosta oppisopimusasiasta, kun se nyt joku otti siellä puheeksi, niin Sosterissa Vantaalla on tätä niin kuin lähdetty nyt viemään eteenpäin, että entistä enemmän näitä oppisopimuspaikkoja, koska niitähän tuossa vielä joku vuosi sitten niin oli jokaisessa yksikössä, niin kuin vanhus palvelutaloissa ja näin, niin oli oikeastaan pääsääntöisesti 2 oppisopimusopiskelijaa, nyt niitä ei ole ollut. Eli sitä pitäisi niin kuin lähteä viemään niin kuin siitä eteenpäin edelleenkin, ja yleensäkin se kielen opiskeluhan nyt on tässä avainasemassa. Ja itse tuossa, kun aikaisemmin, kun olin palvelutalossa esimiehenä, meillä oli niin kuin paljon näitä kielten opiskelijoita, sitten oli pääsivät sitten vanhusten kanssa, se on oikein luontevaa, sitten he voi yhdessä ulkoilla ja lukea lehteä ja näin, niin tämän tyyppistä toimintaa, että kyllä mä niin kuin se kielen opiskeluun tarvitsisi niin kuin panostaa paljon. Kiitos. Sitten Jan Asperi. Joo, terve. Vantaan kristillisdemokraatit lähtee siihen, että kotouttamisessa painopisteenä oltava suomen kielen osaaminen, suomalaisen yhteiskunnan kulttuuri ja arvopohja sekä suomalaisen työelämän vaatimukset. Eli nämä suomalaisen työelämän vaatimukset on sellainen, että kielen lisäksi niin on tärkeää, että maahanmuuttajat oppii sen. Ja en pidä termistä etninen yrittäjä. Yrittäjä kuin yrittäjä, samat säännöt liiketoimintaa ja ehdottomasti kannustaa. Maahanmuuttajilla on paljon annettavaa ja yritystoiminta on ihan kelpo tapa työllistyä. Toivon toki, että Vantaan kaupunkikin sitten hyödyntäisi heidän palveluitaan ja muutenkin yrittäjien palveluita enemmän kuin tänä päivänä. Kiitos. Kiitos. Mika Kello, miten Liike Nyt sitten edistäisi etnistä yrittäjyyttä? Olin juuri kirjoittamassa tuossa, että joudun ihan pikapuoliin valitettavasti jättämään debatin, mutta vastatakseni kysymykseen, niin näkisin, että yrittäjyyttä pitää ehdottomasti tukea ja kannattaa esimerkiksi verokevennyksin,
jotta yrityksillä olisi intoa ja mielenkiintoa perustaa toimipisteitä tai jopa yrityksiä, pienempiä ja isompia Vantaalle, ja myöskin tätä kautta suoda mahdollisuus yrittäjille ja yrityksille palkata työvoimaa, ja jossain määrin voitaisiin niin kuin uusille yrityksille myös mahdollistaa tällainen työllistäminen tukien muodossa siten, että se niin kuin olisi kynnyksenä helpompaa taloudellisessakin mielessä. Ja ehdottomasti nimenomaan se houkutteleminen ja houkuttelevuus yrityksille ja sitä kautta myös uusille asukkaille Vantaalle. Kiitoksia, Mika. Ja mennään seuraavaan kysymykseen, Siru. Lapsiperheitä muuttaa Myyrmäestä muun muassa Helsingin puolelle perheasuntojen perässä. Kunta on sekoittanut vuokra-, asumisoikeus- ja omistusasuntoja, mutta tämä ei riitä ohjaamaan, kun omistusasuntotuotannosta menee siis iso osa sitten asuntosijoittajien kautta vuokra-bisnekseen, eli vuokra-asunnoiksi. Ja tämä lisää pienten asuntojen rakentamista. Ja tässä kysymys, miten kunta voi vaikuttaa siihen, että saadaan omistusasuntoja? Otetaan ensimmäisenä sitten Jan Axberg, ole hyvä. Nyt tuliko liian toista nopeasti se. Joo, eli sitten se, että kun lapsiperheet muuttaa pois Myyrmäestä, ja sitten, että miten me saataisiin tänne omistusasuntoja ylipäätänsä, kun nyt tuntuu siltä, että aika paljon vuokrasijoittajat hankkivat niitä omistusasunnoiksi rakennettuja asuntoja ja vuokraavat ne edelleen. Ja tämä vaikuttaa siis, mutta että voidaan ottaa joku toinenkin, jos tämä vielä pientä mietin. No kyllä mä pystyn tähän vastaamaan. Kaavoittamalla tontteja sellaiselle asuntorakentamille, mihin tarvitaan uudenlaista ajattelua siihen rakentamiseen, siihen arvoketjuun. Meillä on nyt nykyinen arvoketju on sellainen, että se asunnon hinta päätyy niin astronomisen hintaiseksi, että edes keskituloisella ihmisellä ei ole mahdollista hankkia kuin joku pieni koppi. Eli se pitäisi katsoa se koko, se lähtee siitä tontin hinnasta, että jos kunta haluaa, niin kuin nyt ratikkan varrellakin on jo sanottu, että saadaan kalliimpia tontteja myytyä. No totta kai, kallis tontti, kallis asunto. Eli tämä pitää ymmärtää, että mitä se kunta haluaa. Halutaanko niitä edullisia asuntoja vai halutaanko niitä kalliita asuntoja. Eli kunta tekee sen, mitä voi tehdä kaapottamalla. Ja ihmiset haluaa niitä, niin kuin kollega Jouko Jäskeläinen sanoi, halutaan perheasuntoja, tilavia asuntoja, omakotitaloja. Eli kerrostalo ei välttämättä, itse asun lapsiperheen kanssa kerrostalossa, on hetkiä, jolloin mietin, että olisi ehkä helpompaa olla jotain puusta asuntoa. Tämmöinen vastaus. Kiitos. Joo, mennään eteenpäin. Jouko Jäskeläinen ratkaisee asian. No niin, puheenjohtaja, aikanaan tulimme Vantaalle vuonna 1983, emmekä menneet Kannelmäkeen, koska siellä oli liian kallista. Meillähän on nyt uudet säännöt, jotka kaikkiin uusiin kaavoituksiin tulevat rakentamissopimuksiin. 30% korkeintaan yksiöitä ja 30% vähintäänkin kolmioita. Tämä on vaikuttanut liian hitaasti. Tässä olisi pitänyt 15 vuotta sitten olla tiukkana. Ja toisaalta, jos sitten sanotaan, että mikä on kolmio, se voi olla 3-9-4 huonetta. Eli tullaan tuommoinen alle 74 kolmioon. Se ei nyt todellakaan ole perheasunto, se on perhepilttuu. Tai perheen pilttuut siinä sitten, ja jostakin luukusta syödään ruokaa, toisessa sitten nukutaan kapeasti. Eli kyllä tämä, mitä me määrittelemme kunnassa, niin se voi huikeasti vaikuttaa tähän asiaan. Muuten yhdyn kollega Axbergin kantaan tästä hinnasta ja kalleudesta, mutta kaupunki olisi kauan sitten voinut tässä jotakin tehdä, ja voi vieläkin tehdä, että tämä väärä liuku voidaan nyt korjata. Teemu Kokkonen. Joo, kyllä mä nyt komppaan tuossa Joukoa siitä, että kaupungilla on suurin työkalu käytettävissä siinä vaiheessa, kun sitä aluetta ruvetaan kaavoittamaan, sinne kaavamääräyksiin vaan tehdään velvoittavia määräyksiä, että vaaditaan, että tietty määrä asinnoista saa olla maksimissaan yksiöitä, ja sitten minimissään vähintään tietty määrä pitää olla näitä kolmioita sun muita perheasuntoja. Ja komppaan myös edellisiä siitä, että kyllä se pitää katsoa, kun niitä tontteja kaavoitetaan, niin millä hinnalla niitä ruvetaan myymään, että sitä pitää punnita tosiaan, että halutaanko lähteä
tienaamaan sillä tontilla mahdollisimman paljon vai halutaanko tukea sitä halvempaa asumista, että samoin sitten sekin mun mielestä, mikä olisi niin kuin ihan järkevä ratkaisumalli, että vuokrataan tontteja myymisen sijasta. Toki siinäkin on omat ongelmansa, mutta tähän ei ole suoranaista yhtään ratkaisua olemassa. Hannu Palmo. Joukohan tuossa jo äsken sanoikin, että nyt on Vantaallakin siirty siihen, että näiden yksilöiden osuutta kerrostaloissa niin rajataan siihen maksikoon 30%, eli pyritään saamaan isompia asuntoja. Jos niitä isompia asuntoja on, niin onhan tätä täällä Vantaalla huomattavasti halvempia kuin Helsingissä, että varmasti sitten hintakilpailun mielessä, jos lähdetään pelkästään hinnalla katsomaan, eikä sitten muita tekijöitä välttämättä, niin saadaan pysymään täällä tai tulemaan jopa uusiakin. Eipä muuta. Pidetään tiiviinä. Teija Tuuli ja Toivonen, ole hyvä. Joo, kiitos. No ensinnäkin olisi hirveän tärkeää, että asumisen hinta alas, koska ihan niin oikeasti niin kuin tavallisilla duunariperheillä ei ole varaa asua sen kokoisessa asunnossa, kun olisi tarvetta. Ja tämä on ehkä jo näitä pieniä asuntoja on rakennettu liikaa, että se ehkä alkaa jo pikkasen näkyä vuokratasossa, että olen kuullut, että ei pystytä vuokria, että joutuu laskemaan vuokraa ja asuja. Mutta tietysti se vaikuttaa vasta pitkällä viiveellä. Se, että kaupungin pitää olla tehdä velvoittavia kaavamääräyksiä, että pitää rakentaa niitä isoja asuntoja myöskin. Ja niin kuin Teemukin sanoi, että sitten näitä vuokratontteja ja muita ratkaisuja miettiä, että millä saataisiin sitä asumisen hintaa vähän alas. Kiitos. Maarit Rajaho. Joo, kiitos. Eli nythän on nyt tosiaan, niin kuin tässä tuli monen kertaan esille ja komppaa myöskin tätä Jouko Jäskeläisen puheenvuoroa, eli tämä tontinluovutussopimuksiinhan kuuluu tämä nykyään tämä 30%, että vähintään niitä yksiöitä ja sitten kolme huonetta plus keittiöstä isompia 30%. Ja sitten tietysti toi, että myöskin sitä vuokratuotantoa säädellään, että tarvitse sekoitella niitä alueita, mutta siis toi, että siinä tarvitsisi niinku tämäkin, että kun se tulee niinku jälkijättöisesti nämä asiat aina, että nyt kun me on niinku päätetty se, että se on se 30% niinku se rajoitus, niin sitten se niinku näkyy vasta niinku myöhemmin. Ja sitten se on niinku aina hankala näiden uusien kohteiden kanssa sitten, että nyt kun on tiettyjä kohteita, mitkä menee niinku sitä prosessia eteenpäin siinä kaavoituksessa ja rakentamisessa ja näin, niin sitten kun tulee tällainen muutos, niin sitten kun ne projektit on jo niin pitkällä, niin niitä ei voi niinku enää sitten takaisinpäin, että edelleenkin voi olla tulossa semmoisia, missä on niinku enempi niitä yksiöitä. Tämä niin kuin kestää aikansa sitten tällaiset kuviot, että toisaalta tietysti markkinatkin määrää, mutta tarvitaan isoja asuntoja paljon enemmän. Ja pientalokaavoitusta, se on niin kuin ihan älyttömän tärkeä, koska asukkaat karkaa kyllä ihan tuohon noin tässä tilaisuuden paikassa Espaan puolelle. Meera, ole hyvä. Meillä on hurjat saunatontot, mutta Petra, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Mä komppaan tuossa Maaritia siinä, että kyllä joo, pientaloalueita tarvitaan lisää. Se on ihan totta, että kun puhuttiin tuossa aikaisemmin taloudesta, niin se on kyllä sitten tosiaan se yksi tekijä, että me tarvitaan tänne niitä hyviä veronmaksajia. Eikä se tarkoita sitä, että me halutaan unohtaa huonompituloiset ihmiset, vaan meillä ei ole varaa maksaa kenenkään palveluita, jos ei meillä ole näitä maksukykyisiä veronmaksajia. Mutta sitten toisaalta just nämä perheasunnot, niitä täytyy siinä kaavoituksessa huomioida. Ja sitten on myös muistettava se, että kyllä nämä sijoittajat, ne ostaa ensisijaisesti yksiöitä ja kaksioita. Että kyllä pelkästään sillä, että me rakennetaan näitä isompikokoisia asuntoja, niin me saadaan vähän niin kuin suitsittua niitä pois. Ja hintatasohan asumisessa saadaan alaspäin sillä, että meillä on tarpeeksi asuntoja. Et sillä tavallahan ne laskee sitten ne vanhempien talojen asuntojen hinnat ja niin poispäin. Kiitos. Hyvä. Pasi Liukkonen. Kiitos. Siis tosiaan juurisyyhän tälle nyt tietysti on tämä asumistuki, mikä vääristää näitä markkinoita lähtökohtaisesti jo. Ja sitten siellä on tietysti tämä sijoittajat, jotka näitä asuntoja ostaa ja vuokraa sitten eteenpäin, koska niillä on kannuste siihen. Niin mitä kunta voi tehdä tälle näin, niin tietysti kaavoituksen lisääminen yksinkertaisesti, jos tulee enemmän tarjontaa, niin sitten hinta tippuu. Mutta meillä on kysyntääkin ihan hirveästi, koska meille muuttaa tänne ihan hirveän määrä ihmisiä koko ajan.
kaavoituksessa voitaisiin myös lieventää vähän kaavamääräyksiä, ettei se ole aina ihan niin, kuin, niin tärkeää, että minkä värinen postilaatikko ihmisellä on siellä tai muuta. Ja eipä se ihan oikeastaan sen muuta. Kiitos. Hyvä. Sieviläinen Marianne, ja mua kiinnostaa nyt tässä asiassa vielä sekin, että halutaanko sitä asunnon kokoa rajoittaa vankasti. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. No, mun mielestä on tosi hyvä, että Vantaa on herännyt siihen, että on tämmöisiä velvoittavia kaavamääräyksiä ja yksiöitä ei saa olla enemmän kuin 30%, koska nimenomaan pienet asunnot on ne, jotka sijoittajia kiinnostaa, koska niissä on kaikista paras vuokratuotto. Niin se, että panostetaan niihin isompiin asuntoihin, joille nyt ainakin näissä nykyisissä olosuhteissa on tosi paljon kysyntää, niin päästään jo niin kuin parempaan suuntaan sen osalta. Ja sitten tässä kun mainittiin myöskin, niin kuin puhuttiin tonttien hinnasta ja vuokratonttimahdollisuuksista, se tahtoo olla vielä vähän semmoinen asia, että kun ostaa omistusasunnon, niin ihmiset suosii edelleen sitä, että siinä on oma tontti. Jos siinä on vuokratontti, ei tiedä, mikä se vuokra kenties jossain vaiheessa on, ja silloin halutaan ennemmin ostaa asunto, jossa on oma tontti. Kiitos. Hyvä. Onko tähän asuntokoko rajoittamisen Kajarilla vielä? Aika lailla asia on taputeltu, mutta tietenkin isoja omistusasuntoja saadaan, kun niitä kaavoitetaan. Eli kaupunki määrää rakentamaan isoja asuntoja. Se on sillä sipuli silloin. Mutta mä totean, että on muitakin syitä kuin asunnot. Miksi lapsiperheitä muuttaa Myyrmästä pois? Mutta mä luulen, että tämä kysymys tulee myöhemmin. Kiitos. Hyvä. Otetaan vielä Elinan puheenvuoro tähän. Elina Nykyri. Löytääkö Elina mikrofonia vai onko Elina kokonaan pudonnut? Otetaan sitten... Elina, ole hyvä. Mikki päälle. Anna palaa. Kohtuuhintaisia asuntoja pitäisi saada enemmän. Nyt katosi Elina ääni. Elina, laita mikki päälle, niin ota uudestaan. Ainoastaan ensimmäinen virke kuului. No niin, tämä on vähän hankalaa se yhtäkkiä vaan häipyy se ääni. No, mutta kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja pitäisi rakentaa enemmän ja myöskin omaistusasuntojen hinta silloin laskee. Kaavoittamallahan siitä pystyy paljon vaikuttamaan ja kaikenlaisia asuntoja pitää olla joka alueella. Ja on hyvä, että Vantaa on herännyt siihen, että on asetettu näitä luovutusehtoja, että pitää olla joka talossa tietty määrä sitten näitä perheasuntoja. Mutta perheasunnot, kolmiot on monesti vähän liian pieniä, varsinkin kun huoneet on tosi pieniä. Kyllä se, jos joka huone olisi isompi, niin sitten se voisi riittää yksi tai kaksi lapsia perheelle. Eli siinä pitäisi myöskin vähän miettiä näissä luovutusperusteissa, että ei pelkästään se huone määrä, vaan pinta-ala ja huonekoko huomioita siinä myös. Onko se kannattaa tiukempia rajoituksia asunnon koolle? Oliko tähän kokoomuksen Maarit Raja-aholla kommenttia? Joo, kiitos. Eli tässä tulee vielä semmoinenkin niinku pointti, että sitten se, että mitä niin kuin isompia ne asunnot on, mitä tarvitaan paljon niitä asuntoja, niin on käynyt niin, että se muodostuu niin valtavaksi sitten semmoisilla uusilla isoilla kerrostaloilla. Eli ne taas sitten kilpailukyvyltään sitten kilpailee niiden pientalojen kanssa. Ja sitten kun taas on perhe, joka sitten miettii, että okei, ostaanko mä nyt sitten
300 000 euron sitten ison kerrostaloasunnon vai ostanko sitten ehkä pikkasen kalliimman ja sitten pientalon, niin sitten se kääntyykin se vaakakuppi sinne pientaloon ja sitten kun niitä ei saa Vantaalta, niin sitten se auto suhaa sitten tuonne ja niin Espoon puolelle, mistä esimerkiksi saa niin kuin paljon paremmin näitä. Tämä on niin kuin kanssa sellainen yksi pointti tähän asiaan, tähän asuntojen kokoon. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Sitten vielä meillä oli seuraavaksi Lahti. Ole hyvä. Asuntokoko on tiukemmin joo. Rajoituksia. Joo, eli tosiaan kaavoitus pitää kehittää niin, että tulee enemmän vaatimuksia näille isoille asunnoille. Ja esimerkiksi jos tehdään kilpailutuksia asuntojen rakentamisesta, niin sanotaan, että saat rakentaa yhden talon täyteen yksiöitä, mutta sitten kaksi taloa perheasuntoja. Jotain tällaista pientä porkkanaa ja keppiä siihen. Niin. Ei muuta, kiitos. Johanna Lätti. Okei, kiitos. Asuntojen hinnoista sen verran, että niin kauan kun mä oon elänyt, niin on puhuttu kohtuuhintaisesta asumisesta, mutta se hinta on koko aika noussut, että mä en usko, että siihen tulee mitään. Kaikki vaan nyt nousee koko aika. Mutta se, eikö tässä sen keksi, että on kohtuuhintaista asumista Vantaalla tai Helsingissä tai Espoossa, niin siinä onkin sitten miljoona business. Mutta sitten jos mietitään näitä kokorajoituksia, niin kiinnostaa tietää, että minkä takia ylipäätänsä on, ei ole puututtu siihen, että nyt rakennetaan niitä pieniä. Mutta toisaalta taas, jos ajatellaan opiskelijoita ja ensimmäiseen asuntoon muuttavia, niin ne on tosi onnellisia, kun ne pääsee pienellä rahalla pois vanhempien helmosta, kuin se, että niiden pitäisi ostaa joku isompi. Että mitä enemmän niitä on, sitä enemmän ihmiset ja nuoret itsenäistyy ja pääsee. Mutta jos katsotaan, että siinä niitä täytyy rajoittaa niitä kaavoja, niin sitten rajoitetaan. Mutta en mä näe nyt sille mitään syytä. Vastaukseksi voin sanoa, että tästä on useamman kerran Vantaan päätöksentekoelimissä äänestetty. Eli tämä on jonkinlainen ideologinen kysymys, voidaanko rajoittaa sijoittajan toimintaa tai rajoittaa asuntokokoa. En ota siihen kantaa, mutta viimeisenä tähän asiaan pääsee sanomaan Romppainen Leena ja sen jälkeen mennään eteenpäin. Kiitos puheenjohtaja. Mä näen tämän asumisen osalta ratkaisuksi sen, että niin kauan kun meille tulee ihmisiä lisää tänne kaupungin uudistumismegatrendin myötä, niin meidän on pakko vaan rakentaa lisää toimivia kaupunkia Vantaalle. Ja muistutan myös tosiaan, kuten aiempi puhuja, että paljon on myös yksin asuvia ja eroavia, että kaikki ei halua eikä tarvitse sitä suurta tilaa. Ja näitäkin ihmisiä on palveltava. Saa nähdä, kääntääkö korona missä määrin tätä kaupungistumismegatrendin suuntaan. Pitkällä tähtäimellä suunta tuskin kääntyy pysyvämmin. Ja asunnoissa myös muunneltavuus olisi tärkeää, että esimerkiksi pystytään sit tarjoamaan, että vaikka on ensin iso perhe ja sitten ne lapset muuttaa pois, niin pystytään jollain tavalla joko splittaamaan sitä asuntoa tai vaihtoehtoisesti joissakin elämäntilanteissa yhdistelemään uudelleen. Kaavoitusrajoituksia on, ja minusta ne on sinänsä hyvä asia, esimerkiksi tämmöinen, että montako asuntoa myydään samalle tyypille, paljonko on yksiöitä, mutta ne muutokset näkyy tosi hitaasti, ja sitä joudutaan sitten jonkin aikaa aina odottelemaan. Kiitos. Jees, kiitoksia tästä kysymyksestä. Tästä kysymystä ehditään vielä vaikka Facebookissa jatkamaan tähän vastaamista, mutta mennään eteenpäin, aika nimittäin rientää. Meillä on tullut yleisökysymys, ja yleisökysymys kuuluu Kuntta Paavolalta Myyrmäestä seuraavanlaisesti. Maiseman hoito kaatamalla puita on lyhytnäköistä ja vanhanaikaista. Mitä kuntalaisen pitää tehdä, jotta puiden annettaisiin kasvaa? Ja otetaan vaikka Petra Miesmeer ensin vastaamaan tähän kysymykseen. Okei, pistit pahan. Nyt olisi hirveän hyvä saada vähän taustaa, että mitä puita. Nyt tarkoitetaanko me nyt jotain niin kuin katujen varsissa olevia puita, jotka on tullut ikänsä päähän, mitä meilläkin tuossa varistossa kaadettiin useampia Ruotsin pihlajoita, koska niistä alkoi tippua oksia päähän. Vai tarkoitetaanko tässä nyt jotain niin kuin metsäalueita? Mä olisin vähän kaivannut tähän tarkennuksia. Et joo, vihreänä ehdottomasti haluan suojella meidän lähimetsiä ja lähiluontoa, mutta en mä voi vastustaa niin kuin huonokuntoisten puiden kaatamista. Et silloin kun ne on tullut semmoiseen ikään ja kuntoon, että ne on vaarallisia, niin niitä pitää kaataa ja istuttaa uutta tilalle. Mut joo, ehkä kaipaisin vähän jotain niin kuin tarkennusta tähän kysymykseen. Kiitos.
tästä metsänhoitohan on herättänyt keskustelua aika ajoin ja siitä, että kuinka paljon voidaan kaataa vai pitääkö sinne jättää, että nämähän on tämmöisiä arvokysymyksiä tai mielipiteitä, että pitääkö sinne jättää niitä vanhoja puita vai uudistetaanko ja näin poispäin, mutta jatketaan. Mennään Hannu Palmuun seuraavaksi. Joo, kiitoksia. Niin kuin Sirpakin sanoi, että on keskusteltu. Tekninen lautakuntahan on hyväksynyt metsäsuunnitelmat näille suuralueille, muun muassa Myyrmäen suuralueella, jossa on näitä metsähoitoperiaatteita on käyty sitten hyvinkin seikkaperäisesti läpi. Ne on tuota lautakunnassakin tuottanut tuskaa, että on saatu sitten siis semmoinen, joka kaikkia ei nyt välttämättä tyydytä, mutta se on saatu kelepaamaan. Mutta puita, kun tuolla teknisessä lautakunnassa katselee, että tehdään mitä hyvänsä, niin aina kaatuu metsää tai puita tieltä. Huonokuntoiset tietysti, jotka on nyt ihmisen terveydellä ja vaarallisia, niin niitähän pitää sitten kaataa teiden varsilta ja katujen varsilta. Mutta mulla on semmoinen kuningasajatus on ollut, että saataisiin sellainen määräys, että niin tässäkin kyllä viitattiin, kun puita kaadetaan, niin sitten vastaava määrä ainakin kappalemääräisesti tai pari-kolmekertaisesti uusia istutuksia samoille alueelle. Kiitoksia Hannu. Sen jälkeen sitten Kai-Ari Lundell ja jokainen pääsee kyllä tosiaan vastaamaan tässä näin, mutta otetaan ensin, ettei tule samasta puolesta peräkkäin. Mutta kun Lundell seuraavaksi. Kiitos puheenjohtaja. Mä oletan, että kyse on Paalutorin vieressä olevasta Paalupuistosta, mihin tullaan kaavoittamaan yksi kerrostalo. Ja mä ihmettelin sitä kovasti kaupunginvaltuustossa, koska nyt siihen muodostuu tuulitunneli näiden isojen talojen kanssa. Mä itse olisin jättänyt kyllä Paalupuiston sellaiseksi kuin se on. Mutta lähiluonto on todella tärkeä, kuten Miesner totesi, esimerkiksi Myrtsin ja Martsarin välissä oleva suuri luontoalue, joka on mahtava, niin siellähän annetaan puiden kaatua paikoilleen. Ja sehän on hyvä sitten tietenkin metsien monimuotoisuudelle. Mä en ymmärrä, että mistä puista on kyse, jos se ei ole Paalupuistosta kyse. Niin sitten täytyy olla aivan yksittäistä puista ilmeisesti kyse. Kiitos. Kyllä, ja seuraavaksi sitten otetaan tuosta Teija Toivonen. Joo, kiitos. Se on huomattu, että viheralueet on tosi tärkeitä kaikille, ja monet kokee, että viheralue ei välttämättä tarvitse olla edes metsikkö, vaan muutamiakin puita. Ja mun mielestä tosiaan hyvä ottaa se periaate, että täällä Myyrmäessä suositaan viheralueita, että puita kaadetaan, jos ne on kuntokartoituksen perusteella vaarallisia. Silloin se on selkeä, että todetaan, että se on vaaratekijä, se kaadetaan, ja voidaan päättää, että istutetaan uutta, jos se paikka on semmoinen. Ja sitten kun on tämmöisiä metsiköitä, niin sinne voi antaa, missä ei niinku liiku kukaan, niin siellähän ne voi antaa kaatua sinne ne puitten puutia, ja sehän lisää, että luonnon monimuotoisuutta, että tulee kuoriaisia ja muita sinne myönkimään. Mutta nämä olisivat ne monet kuntokartoitus käyttöön ja sitten lisäistutuksia, että uutta tilaa. Kiitos. Kiitoksia. Ja sen jälkeen otetaan Leena Romppainen ja Vasemmistoliitto. Kiitoksia. Ainakin vastata pontevasti kaikenlaisiin kyselyihin, mitä kaupunki kysyy, olla yhteydessä virkamiehiin ja päättäjiin, mahdollisesti taloyhtiöihin, käynnistää kansalaisaktivismia alueellaan. Ja tietysti nyt pitäisi konkreettisesti tosiaan tietää, että mitä puita nyt jossakin on kaadettu, mutta esimerkiksi rakentaessa pitäisi ehdottomasti suojella puita enemmän kuin nyt tehdään, jolloin usein tehdään niin, että kun tonttia valmistellaan, niin kaikki jyrätään ja sitten istutetaan muutama hentotaimitilalle. Kaavoitusmääräyksiä, sanktioita, valvontaa. Ja ylipäätään se suosia sitten tämmöistä, että tulee eri-ikäistä puustoa, jolloin kaikki ei käsi kerralla. Omassa taloyhtiössä esimerkiksi just pohditaan, kun siinä on parkkialueen reunalla aika paljon kaikkea samanikäistä, niin nyt ollaan miettimässä, että sinne voisi istuttaa pikkasen uutta jo sekaan ja vähän erilaiseen muotoiluun. Tämä ei nyt ehkä, kun ei tosiaan tarkemmin tiedä, että mistä kohdasta oli nimenomaisesti puhe. Metsänhoidossa toki sitten joudutaan painimaan sen kanssa, että jos alue halutaan pitää käytettävänä, niin se ei voi olla hirveitä ryteikköjä, vaan jonkinlaisia kulkuväyliäkin pitää olla. Alright. Kiitoksia Leena. Otetaan sen jälkeen sitten Johanna Lätti ja Vihreät. Kiitoksia. Joo, puut on siitä ihana asia, että ne on ihania ja ne herättää paljon meissä tunteita.
Ja nyt tietenkään, kun ei voi tietää kysyjän tarkoittamaa kohdetta, että onko se sitten lähimetsä vai joku tietty alue vai oma taloyhtiön piha, niin ei voi tarkemmin sanoa. Mutta se, mitä itse myrmäkeläisenä 22 vuotta, kun täällä asunut, niin kyllä täällä metsät on niin metsiä ja siellä puut kaatuu ihan itseksensä, että joskus tehdään jotain harvennusta. Ja sitten mitä voi pyhyä taloyhtiön hallituksen puheenjohtajan roolissa, niin toki aina joskus joudutaan kaatamaan ihan sen takia, että niissä on havattu joku lahovaurio, sieltä on tullut oksa alas ja katsotaan, että puu on kallistunut. Sitten joudutaan vaan tilaamaan ja se tulee monelle asukkaalle aina yllätyksenä, että miksi se kaadettiin, sehän oli niin hyvä. Mutta sitten kun katsotaan, että se olisi voinut olla vaaratilanne, kaatua jalankulkijoiden päälle, kaatua leikkipaikan päälle, niin sitten näitä joudutaan tekemään. Mutta meilläkin on suunnitelmissa tosiaan, että ruvetaan istuttamaan, että onko se sitten hedelmäpuita. Sieltä saataisiin sitten vähän niin kuin lisää muutakin viherarvoa. Mutta joo, tästä mä voisin puhua vaikka kuinka kauan. Kiitos. Oraat, kiitoksia Johanna. Seuraavaksi sitten Miro Vauhkonen ja kokoomus. Joo, monet onkin ottanut ihan hyviä puheenvuoroja, hyviä kantoja näiden kaupunkialueiden sisäisistä puistoista ja puista, niin mä ajattelin ottaa vähän enemmän kantaa noista ihan Vantaan näistä laajoista metsistä ja puistoalueista. Itsekin varsinkin tässä korona-aikana on käyttänyt paljon aikaa tuolla metsissä vaeltelua ja olen löytänyt sieltä tämmöisiä helmiä, joita ei oikein yhtään tiedetä olevan olemassakaan, koska meidän nämä varsinkin luontopolut ja nämä ihan retkeilyolosuhteet on vähän jäänyt rempalleen. Meillä on tietysti Kuusijärvi ja Petikon ulkoilualue, mutta niin se sitten vähän jääkin. Että itse kyllä haluaisin panostaa tähän ihan koko kaupungin laajuiseen retkeilyyn, niin metsissä kuin ihan muillakin luontoalueilla ylipäätään. Otetaan vielä Jan Axberg, niin päästään tämä puoluekierros läpi. Joo, Axberg Jani taas KD:sta. Mä kannatan metsän hoitoa, puiden istutusta, semmoinen hoitamaton ryteikkö, se ei viihdytä ketään, se ei sido hiilidioksidia, eli puita pitää joskus kaataa, niiden tilalle istutetaan uusia puita, ja metsää pitää hoitaa, jotta se kasvaa, siellä voi liikkua, se sitoo hiilidioksidia. Vantaalla on paljon erilaista ryteikköä, tekee pahaa katsoa, kun näen sieluni silvin siinä hoidetun taimikon, mikä tekee sitä hyvää ilmastotyötä, mihin mä itse uskon. Kiitos. Olet, kiitoksia Jan, ja sen jälkeen otetaan sitten SDP:stä Teemu Kokkonen. Kiitos. Tässä nyt on, kuten monet jo sanoi aikaisemmin, että ei ole nyt täsmennetty yhtään sen tarkemmin, mistä puista on kyse, mutta mun mielestä niin kuin lähtökohta näistä niin sanotuista katupuista pitää olla se, että niitä ei lähdetä kaatamaan ihan huvin vuoksi, vaan sille pitää olla joku perusteltu syy, että se aiheuttaa esimerkiksi konkreettisen turvallisuusriskin. Ja sitten muutenkin mun mielestä niin kuin Vantaalla pitäisi lähteä enemmän Helsingin linjalle kehittämään tota meidän katupuustoa monimuotoisempaan suuntaan. Et esimerkiksi Helsingillä on oma tämmöinen katupuustostrategia, jossa niin kun pitkäjänteisesti mietitään, että minkälaisia puita ja millä tavalla saadaan erilaista monimuotoisuutta sinne Helsingin katupuustoon, niin mun mielestä tällaista samanlaista toimintaa pitäisi saada Vantaallekin, koska se on meidän kaikkien etu, että se meidän lähiluotokin on monimuotoista. Kiitos. Kiitoksia Teemu. Sitten Elina Nykyri ja Vasemmistoliitto. Joo, kiitos puheenjohtaja. Lähiluonto on todella tärkeä. En tiedä, mistä puista nyt puhuttiin, vai päästä myöskin tarkennusta tähän, mutta kaiken kaikkiaan kaupunkialueella ei pitäisi kaataa puita ilman semmoista pätevää syytä, että esimerkiksi jos on lahonnut tai on turvallisuusriski, niin silloin pitää tietenkin kaataa, että minäkään en tykkää tuosta paalupuiston asiasta, että sinne rakennetaan kauheasti. Kyllä sitä pitäisi joka seudulla olla joku viheralue olemassa. Se on tosi tärkeää. Onneksi meillä on edelleen lähiluontoa, mutta se ei säily, jos sitä ei niinku hoideta ja suojella. Ja komppaan paljon noita edellisiä puhujia siinä. Ja on tärkeää, että myös kaikenlaiset ihmiset saa nauttia tuosta luonnosta, että on myös esteettömiä ulkoilureittejä ja alueita. Ja sitten on tärkeää, että näitä uhanalaisia lajeja suojellaan. Että meidän kodin vieressä on tämä Halavasetikä
suojelualueen Mätäjoen. Tässä on tosi hieno juttu. Kello soi. Kiitoksia Elina. Aika tuli täyteen. Sen jälkeen vielä Maarit Rajaho. Kiitos puheenjohtaja. Siis metsäthän on aivan ihania. Ja tuota, tässähän kysymyksessä ei tosiaan tullut esille, että mitkä puut ja missä, mutta tuota, niin jotenkin aina mietin tätä, että kun nämä metsäasiat, sitten tämmöiset puiden kaatamiset menee ihan valtavasti niin kuin tunteisiin, että ihan semmoista maalaisjärkeä näihin ajattelisin käytettävän, että puillakin on se oma elinkaari ja sitten se, että jos se pitää kaataa ja se tulee elinkaarensa päähän, niin sitten on niin kuin uuden aika, että jotenkin itse ihan tätä maalla kasvaneena, niin sitten välillä niin kuin ihmettelen sitä valtavaa tunnetta, mikä niin kuin näihin tulee, että kyllä niin kuin metsät on ihania ja eikä puita pidä kaataa sitten ilman syytä, että sitä mieltä minä olen. Kiitos. Kiitoksia. Sitten hei, mites semmoinen nopea kysymys tähän. Kaksi nopeata saa vastata, niin miten metsänhoitomenetelmät, ovatko ne ok Vantaalla vai kaadetaanko puita liikaa? Ja 30 sekuntia on aikaa vastata ja kaksi nopeinta saa vastausvuoron. Annu Palmo ensimmäisenä. Joo, viittasin niihin Vantaan kaupungin ja ennen kaikkea teknisen lautakunnan, jota minä kunnalla edustan tässä, niin tekemiin metsäsuunnitelmiin. Mun mielestä siellä on kohdallaan hoito-ohjeet. Ja sitten Maarit Rajaho. Kiitos. Ja munkin mielestä se niin kuin ihan kohillaan ja tämä, että kun tosiaan Hämeenkylässä asun ja tuossa mun takana on tuommoinen Helsingin kallio, siinä on paljon ihania puita ja nyt sitten siinä niin kuin sitäkin, niitä kaadettiin ja eten mietin ensiksi, että minkä takia, mutta sitten kun katsoi tarkemmin, niin olihan siihen ihan syynsä, että olivat sitten vaaraksi. Että kyllä mun nähdäkseni, niin kuin mitä mä oon nähnyt, niin on ollut ihan toimivaa tämä systeemi. Kiitos. All right, ja mennään sitten eteenpäin. Siru, ole hyvä. Joo, kyllä. Ja nyt päästään toiseen aiheeseen. Otetaan tästä aika lyhyt kierros, koska kello tikittää ja meillä on monta kysymystä saamatta vielä vastausta. Mutta Roundup on kysymyksen, eli kysymys on tämmöistä kasvinsuojeluaineesta, joka on kohta kielletty. Roundup pitää saada korvattua turvallisimmilla keinoilla heti. Mitä aiot tehdä sen eteen? Vastauksia tähän. Jos tähän on tosi vaikea saada vastausta, no, kysytään nyt sitten, olisiko meillä vastausta antamassa Teija Toivonen SDPstä. Onko Joukola? Anna pala, jos on. Roundupiin. Joo, puheenjohtaja, sehän on hyvin helppo. Se vaatii yhden päätöksen viranomaiselta ja onneksi tässä laki ja kansainväliset sopimukset tai EU-suositukset tulee pian apuun. Sehän pian loppuu joka tapauksessa, mutta pistetään töpinnäksi. Hyvä. Oliko muuta? Johanna, ole hyvä. No, ehdottomasti ton tyyppiset aineet täysin kieltoon. Siinä on niinku, sehän vaan pitää pistää tuulemaan. Jos ei sitä vielä oikeasti kielletty, niin sitten se kielletään. Ja täytyy tehdä kaikki sen eteen, että mitään ylimääräisiä myrkkyjä, mitä ei oikeasti tarvita. Jos joku vaan sen takia suihkuttelee sitä, että on kiva, että omalla pihalla ei ole rikkaruohoa, niin ei ole ok. Vantaan kaupunki voi käyttää sitä, tai sitten, mutta voiko kieltää esimerkiksi taloyhtiötä käyttämässä sitä Roundupia. Mutta joo, jos ei tähän enempää, oliko tähän Maarit Rajaho, ole hyvä. Oliko Maaritilla tähän? No ei ollut, mutta voin sen verran sanoa, että se varmaan sitten tulee lakipykälistä, että tokikaan ei ole kannattavaa tämmöiset voimakkaat myrkyt. Mm. Tässähän on osa niin kuin maista ja osa kaupungeistakin on kieltänyt tätä aikaisemmin, mutta me menemme sitten ilmeisestikin ihan lainsäädännön tahdissa. Mennään seuraavaan kysymykseen. Mutta Elina on vielä vastaus tähän. Elina. Siellä oli Elina käsi pystyssä, niin. Elina Nykyri Vasemmistoliitosta. Joo, Johanna lähti tyhjensi pankin aika hyvin, että samoilla linjoilla on, että ehdottomasti tällaiset aineet pitää kieltää, jos sitä ei ole vielä tehty, ja pitää vaan valtuuston ja kaupunginhallituksen pistää tässä tuulemaan, että ehdottomasti olen sitä mieltä, että tuommoiset pitää saada kielletyksi.
All right. Jatketaan sitten vielä ympäristökysymyksissä, nimittäin Kari Laalo kokee, että muun muassa ympäristökysymykset ovat Vantaalla jääneet heikkoon asemaan. Golfkentän maankäyttö on mittakaavassaan ja seurauksissaan pöyristyttänyt. Miten tämä on mahdollista ja miten estät tällaisen toistumisen? Ja otetaan listalta vaikka se tähän vastaamaan Kai-Ari Lundell. Mun mielestä Vantaalla kyllä kaupunki pyrkii ihan hyvin hoitamaan ympäristöä. Mä en näe mitään ongelmaa. Sitten tietenkin jotain yksittäisiä tapauksia, kuten tuo golfkenttä. Sitten toinen on, mikä hiertää aika lailla, on Seutula. Siellä rakennetaan aika rajua teollista tuotantoa aivan asuntalojen viereen. Tällaisia yksittäisiä tapauksia varmasti on, mutta noin yleisesti ottaen Vantaan kaupunki panostaa ympäristösuunnitteluun kyllä aika laadukkaasti. Nyt pätkii Kai-Ari vähäsen siellä. Tämä oli yksi parhaista kaupunkiista. Oli vaikea kysymyskin. All right. Kiitoksia Kai-Ari. Sitten Leena Romppainen, jos on vielä linjoilla, niin otetaan sinut vielä vastaamaan. Onko Leena Romppainen vielä paikalla? Leena on saattanut tekemässä poistumisliikkeitä, mutta lähti pois ilmoituksen mukaan. Okei. Okay. Mutta miten estetään tällainen toistuminen, mitä golfkentässä tai vaikkapa sitten siellä Kiilan alueella on tapahtunut? Otetaan siihen vaikka sitten tuolta Miro Vauhkonen vastaamaan. Joo, no se on kyllä vaikea sanoa, että miten tämmöinen sitä jatkossa, kun sehän on tällä hetkellä nyt oikeudessa käsiteltävänä, että selvitetään, että onko tässä rikosta tapahtunut. Ja mulla on tämmöinen mututuntuma tullut, että Vantaan kaupunki on tässä kyllä vähän viilattu linssiin tässä, että ei ole välttämättä kerrottu kaikesta, mitä siellä golfkentällä on tehty sen maanlajityksen suhteen. Ja itse kyllä omakohtaisesti on kokenut tässä viimeisten vuosien aikana toi Vihdin tie, minkä varrella asun, niin varsinkin keväisiä syksyisiä se on välillä jäänyt ihan veden alle. Liekö sitten, että johtuuko se siitä maanlajityksestä siellä joen yläuomassa, niin en tiedä, mutta siinä voi olla syy yhteys. Mutta se on just vaikea sanoa, just, että pitää niin kuin luottaa tai pitää niin kuin panostaa ehkä viranomaisten toimintaa ja valvontaa paremmin. Joo, oliko tähän vielä? Eli näitä tämmöisiä ympäristörikoksen tyyppisiä on ilmeisesti aika vaikea valvoa. Mutta mennäänpä sitten ihan seuraavaan rikoksista eteenpäin. Vantaan kaupunki on syytetty avoimuuden puutteesta ja asukkaiden ja valtuutettujen tiedonsaannin selvittämiseksi. Kuten maksullisten osaksi sensuroidut sisäilmaraportit osoittivat. Miten muutat virkamiesten ja viranhaltijoiden avoimuutta päätöksenteon tueksi asioiden selvittämiseksi? Kerro konkreettiset toimenpiteet. Eli avoimuudesta on kysymys ja tiedonsaannista. Otetaan sieltä sitten Teemu Kokkonen. Kiitos. No jos nyt lähdetään ensinnäkin tähän sisäilma-asiakysymykseen, niin tässä on nyt taas päästään kahteen perusasiaan, eli kyse on siitä, että ne asiakirjat on sisältänyt sellaisia tietoja, jotka on erityissuojattuja tietoja, esimerkiksi ihmisten terveydentilatieto. On ymmärrettävää, että sellaiset dokumentit, jotka sisältää terveydentilatietoja, ne pitää sensuroida niiltä osin, jossa näitä terveydentilatietoja on. Ja se on ihan julkisuuslaissa on mainittu erikseen siitä, että jos dokumentit sisältää sellaisia erityissuojattuja tietoja, ne pitää sensuroida ja niistä voidaan pyytää maksu. Mutta se, että mun mielestä lähtökohta pitää olla se, että ne dokumentit tehdään nykyisin sellaisiksi, että ne ei sisällä tämmöisiä erityissuojattua tietoa. Että se on niinku mun mielestä lähtökohta, mihin nyt mun ymmärryksen mukaan näissä uusissa sisäilmaraporteissa on pyrittykin niinku lähtökohtaisesti, että ne ei sisällä esimerkiksi ihmisten terveydentilatietoja. Kai-Ari, ole hyvä. Kai-Ari Lundén. Painava sana tähän
Niin, kiitos. Totta kai nyt ollaan menty aika reippaastikin väärälle tielle, kun on alettu sensuroimaan näitä sisäilmaraportteja väärin. Sehän on ihan selvä, että juuri näistä äsken mainituista erityissuojatustiedoista, niin ne pitää ottaa pois. Mutta tästähän ei ollut kyse ollenkaan. Ja kyllä se nyt on näin, että ainoa keino tähän näyttää olevan se, että seuraava valtuusto puuttuu voimallisesti tähän asiaan. Että kyllä se näin on, että kaupunginvaltuusto on kaupungin ylinpäättävin elin. Jos siellä annetaan ohjeita, niin silloin virkamiesten pitää totella. Ei se sen kummosempaa ole. Kiitos. Ja seuraavaksi tähän ottaa kantaa Jyrki Huominen. Mennään puhujalistaan. Jyrki on... Okay. Jyrki on vielä, jos ei, niin Lätti Johanna, ole hyvä, vihreistä. Kiitoksia. Joo, tämä oli aika mielenkiintoinen tämä koko keissi, minkä luin. Niin kun, en nyt tiedä, onko sanonut, mutta mä tulin mukaan tähän vasta kuukausi sitten. Lähdin ehdolle ja olen lähtenyt sitten tutustumaan näihin asioihin. Ja se oli aika uskomaton, jos se pitää paikkaansa se kuva, minkä mä näin siitä raportista, mitä sieltä oli niin kuin poistettu siitä alkuperäisestä, niin nehän oli lähinnä poistettu sana seinä tai sana putki. Eli siellä ei ollut mitään semmoista konkreettista. Mutta kaikkien tuommoisten asiakirjojen, mistä niin kuin me ollaan maksettu yhdessä meidän verovaroin, niiden pitää olla julkisia. Ja se on ihan selvä, että tietosuoja tekee sen, että ei saada julkista ihmisten tietoja tai semmoista, mistä paljastuu se ihmisen. Mutta tässä näytti siltä, että siitä ei ollut kyse, vaan tuli semmoinen olo, että lähinnä pimittämisestä. Mutta on tosi mielenkiintoinen asia ja haluaisin tähän tutustua tarkemmin. Mä toivon, että mä oon seuraavassa valtuustossa sitä tekemässä, koska tämä ei jää tähän. Hannu Palmo, ole hyvä. Juurikin näin. Ihmisen yksityisyyttä pitää tietysti nykyään varjella kaikin osin, mutta mä en siellä valtuustossa ole ollut, enkä tiedä, oliko se seuraavassa, se on STN käsissä, mutta mun käsittääkseni valtuutetulla on täysoikeus virkamiehet saada selvitys ja vastaus oikeastaan mihin kysymykseen hyvänsä ja tutustua asiakirjoihin, että jos sitten tämmöistä me käytetään nyt tässä sensuroitisessa sanaa, joka on tietysti rikos, melkein jo rikos nimikä, en halua joutua ainakaan rastumaan kenenkään sorvaamisesta tai loukkaamisesta, mutta tai jos semmoista on, niin toki siihen pitää saada niin kuin roti ja kurja säännöt. Että, ja kansalaisista pitää olla tietysti kaikki, mitkä julkisuuslain mukaan on oikeus, niin saada semmoiset asiakirjat nähtäväksi, jos näin haluaa. Jaan Axberg, ole hyvä. Kiitos. Joo, luin tämän artikkelin, Hesari oli löytänyt sen suoratetuversion ja sitten tämän auki olevan version, ja eihän siinä ollut mitään henkilötietoja, ihan täyttä potaskaa. Siellä oli piilotettu se tieto, että siellä oli sisäilmaongelma. Siitähän siinä oli kysymys. Ja voin ymmärtää motiiveja, tulee iso rumpa niiden vanhempien kanssa, joiden lapset on tämmöisissä kouluissa. Voi olla ikävä olla siitä kiinteistöstä vastaava henkilö, jonka toiminnasta tai toimimattomuudesta tämä ongelma on alkanut. Paljon intressejä, mutta totta kai tämän tiedon pitää olla julkista ja tämä, totta kai sieltä ne, eihän semmoiseen raporttiin edes tarvitse kirjoittaa, että Matti Möttönen on siellä oireilu. Eihän se ole liity siihen talotekniikkaan millään tavalla. Mä epäilen, että onko niistä edes henkilötietoja näissä raporteissa. Kiitos. Ja tähän viimeisenä Maarit Raja-aho. Meillä alkaa kello tikittää pitkälle. Kiitos. Joo, ilman muuta pitää näiden tietojen olla avoimia ja se, mikä siinä keississä tapahtui, niin siinähän oli vähän niin kuin semmoinenkin meininki, että voisi puhua tämmöistä palvelupyyntöhyökkäyksestä, eli yhtäkkiä pyydettiin monia satoja raportteja ja siinä tapahtui virhe ja he käyttivät sitten jotain väärää systeemiä, näinkä halua mitenkään
ketä siinä lähtee puolustelemaan. Virhehän siinä varmasti on tapahtunut, näin haluan uskoa, että en usko, että tuskin haluaa kukaan sitten tällaisia lähteä sensuroimaan. Yleensäkin sensurointisanahan, niin kuin Hannu Palmo sanoi, niin on hyvin vakava niin kuin syytös, eli sitten tietysti tutkia, mitä on käynyt, mutta ilman muuta niin kuin tarvii olla näiden tietojen avoimia, näistä maksetaan siis verovaroin kaikista tota näistä, nämä koulut ja raportit ja muut, niin tietenkin ne pitää olla ja sillä tavalla niin kuin järjestelmällisesti tehdä ne, että ne ovat sitten netissä ja sillä tavalla, että niissä ei ole mitään salassa pidettäviä tietoja. Ja tähän jatkokysymys. Miten se mielestäsi tehdään? Tähän ihan muutama vastaava nopeimmat vastaajat. Onko tähän vastauksessa Maaritille, että miten tämä tehdään? Pystytkö kertomaan? No ihan ajattelisin, että on sovittu yhteispelisäännöt ja on tietty niin kuin tämmöinen olemassa sellainen ohjelmisto, tai siis että ne viedään niin kuin nettiin ne tiedot ja sillä tavalla, että niihin ei tule mitään niin kuin näitä salassa pidettäviä tietoja, että yhdessä sovitut ja näin mun käsittääkseni on niin kuin toimittukin ja lähdetään tekemään niin kuin avoimesti näitä, että niitä pyydettäessä on mahdollista saada. Mä en osaa nyt ihan yhtäkkiä tarkemmin sanoa sitä prosessia, mikä siinä olisi, mutta se, että yhdessä sovitaan nämä asiat. Joo. Kaijari Lundén, sitoudutko seuraavassa valtuustossa edistämään sitä, että nyt oikeasti ratkaistaan se ja miten? Ole hyvä. No, niin. Sitähän on kyse ja toivottavasti nyt äänet ovat sen verran valistu, että äänestävät sinne se ihmisiä, jotka sitoutuvat edistämään kaupungin avoimuutta. Eli jos halutaan muutosta, pitää äänestää muutosta. Ja mä edelleen tuo kaupunginvaltuusto on ylinpäättävä elin. Kyllä siinä on virkamiehen on totta. Oikein käskettiin. Näin se vaan. Mä ihmettelen tätä. Muistaakseni valtuusto antoi selvät ohjeet hieman aikaisemmin sitä ohjetta. Kiitos. Pikkasen pätki tuossa, mutta toivottavasti saitte selvää. Right. Ja sitten otetaan vielä puolueiden kierros, eli yksi per puolue saa vastata ja mä jaan puheenvuoroja täältä näin. Eli vähän siitä, mitä Sirki äsken tuossa sanoi, eli sitoutuuko puolueesi päätöksen teon ja sen läpinäkyvyyden lisäämiseen, ja vastaukset ovat kyllä tai ei, ja lähdetään eteenpäin seuraavanlaisesti. Jarmo Lahti, Liike Nyt. Kyllä. Jouko Jääskeläinen, Kristillisdemokraatit. Kyllä sitoudun. Elina Nykyri, Vasemmistoliitto. Joo, sitä on, ja kyllä noin sisäilmatiedot pitää olla julkisia, eikä niistä saisi pyytää kyllä tai maksua. Ei. Ja Elina, kyllä tai ei ole. Joo, mutta mä en saanut vastata tuohon äsken. Joo, okei. Sitten otetaan Hannu Palmoja keskusta. Kyllä. Johanna Lätti, Vihreät. Aivan ehdottomasti. Avoimuus on ainoa asia edetä. Teijo Toivonen, SDP. Kyllä, ehdottomasti pitää olla avoin. Pasi Liukkonen, Perussuomalaiset. Aivan ehdottomasti, todellakin. Maarit Raja-aho, Kokoomus. Kyllä. Marianne Sieviläinen, RKP. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten kristilliset, ei tainnut vielä olla, eli Jan Axberg, Kristillisdemokraatit. Ehdottomasti. Ongelmat johtuu usein avoimuuden puutteesta. Kyllä. All right. Sitten jatketaan eteenpäin. Elina, nyt saat vielä perustella tuota noin. Elina Nykyri. Joo, kyllä demokratian edellytys on se avoimuus ja läpinäkyvyys, että kyllä ehdottomasti.
avoimuus on tärkeä asia ja esimerkiksi tuommoiset julkiset paperit pitäisi olla julkisesti saatavilla, vaikkapa internetissä. Tietenkään ei saa näitä yksityisontoisia tietoja, vaikka terveystietoja sisältää, niin kuin tuolla aikaisemmin puhuttiin. Ja kaiken kaikkiaan kunnan pitäisi panostaa tuohon tiedottamiseen ja viestintään enemmän, että tietoja löytyisi helpommin, kuntalaiset löytäisi helpommin ja osallistaa kuntalaisia vielä enemmän tähän. Ja ehdottomasti haluan olla tämmöistä alueiden rajat yli menevää tämmöistä avoimuuden edistämistä ja demokratiaa edistämässä seuraavassa valtuustossa. Kiitoksia Elina. Sitten vielä Jan Asper nopeasti tähän perusteluun. Joo, nyt mä taas kirjoittelin tuonne chattiin. Raportit pitää laatia silleen, että siellä ei ole henkilö- ja potilastietoja. GDPR vaatii sen, ja mä en ymmärrä edes, se voi olla jossain erillisessä liitteessä, että ketkä haluaa vahingonkorvauksia tai jotain, mutta avoimuus pitää huomioida ihan kaikesta toiminnasta alusta lähtien, että se ei aiheuta estettä. Tällainen vastaus. Oret. Vielä nopeasti saa Maarit Raja-aho tähän vastata ja sen jälkeen mennään seuraavaan kysymykseen. Joo, kiitos. Mä olisin tuohon niin kuin noihin henkilötietoihin vielä sen verran, että sellaisia tietoja, joista voi heti päätellä, että joku henkilö, joka oleskelee siellä tilassa, joku tosi pienet yksiköt tai joku tyyli rehtorin huone tai jonkun vaikka musiikin opettajan huone tai jotain, niin semmoisissahan niin kuin pitää kans olla tarkka, koska siis sitten voidaan niin kuin ajatella, että se henki löytyy sitten siihen yhteen henkilön, joka siellä niin kuin aina oleskelee. Nämä on sellaisia, niin kuin, mitä pitää sitten tietysti aina puntaroida ja tietosuojaa ehkä viranomaisen tai näin kanssa käydä läpi, että sieltä ei ole niin kuin tunnistettavissa sit niitä henkilöitä. Että tästä on ollut myöskin mun käsittääkseni kyse nyt näissä joissakin tilanteissa, missä on mustutietoja osittain. Kiitoksia Maarit. Siru, sitten sun viimeinen kysymys. Ole hyvä. Voi hurjaa, onko tämä viimeinen kysymys? Täällä on muutama kysymys jäljellä, mutta täällä on raitorpantien rakentamisesta, sitten on pysäköintialueesta terveyshenkilöstön osalta, mutta sitten on tullut yleisökysymys vielä lennosta, että kun ihmiset jää muualta kuin hoidosta henkilöstöä edäkkeelle, niin pystytäänkö työ jatkamaan säästämään? Eli tässä on ilmeisesti kysytty, Eero Toivanen on kysynyt siitä, että kun jää eläkkeelle, nyt ilmeisesti eläköityminen on aika kovaa, niin ainakin näin ennustetaan, niin pystytäänkö työtä jakamaan silloin, kun kysymyksessä ei ole hoitotyö, että kysymyksessä on joku muu työ. Eli pystytäänkö säästämään sillä, että ei palkatakaan uusia, kun kysymys on muusta kuin hoitotyöstä. Tämä on siis talouskysymys. Ja otetaan tähän ihan muutama vastaus ja ihan nopeasti 30 sekkaa. Ja täällä onkin puheenvuoropyyntöjä nyt sitten. Ensimmäisenä ilmeisestikin pysyy puheenvuoropyyntöä. Heti mä kysyn Teemu Kokkoselta. Oliko puheenvuoropyyntö tähän? Kiitos. Mä en näe tuossa minkäännäköistä säästöpotentiaalia, koska jos on työuran loppupäässä oleva henkilö, niin silloin todennäköisesti ikälisät on tapissa. Se, että versus sinne palkastuisi joku nuori, just koulusta valmistunut, samalla sillä heikennetään nuorten työllistymismahdollisuutta, eli ei ole mun mielestä järkevä ratkaisu. Mä mietin, että osaisinkohan mä tämän kysymyksen ymmärtää oikein tai kertoa, että kun ihmisiä jää jostain muusta kuin hoitotyöstä eläkkeelle, niin voidaanko säästää Vantaalla siitä, että ei palkatakaan ketään tilalle, vaan jaentaa tänne työtehtävät, eli ikään kuin kuormitetaan sitä nykyistä henkilökuntaa sillä, että on rekrykielto. Näin tarkennettuna. Ja seuraava. Joo. Eli siis tässä tarkoitettiin nyt sitä, että puhutaan esimerkiksi hallinnon viroista. Siis totta kai, jos se työtehtävä on semmoinen, että se voidaan resurssoida jonkun muun kanssa päällekkäin, niin totta kai se kannattaa tehdä sillä tavalla, kun palkata sinne vakanssiin uusi. Oli mun mielestä jotenkin vaikea selkoisesti selitetty, mutta joo, nyt sain kiinni, mitä tarkoitit. On pahoinen. Täältä tuli lennosta tämä yleisö kysymys, joten yritin sitä tulkata tässä samaan aikaan. Mutta seuraavaksi Jan Axberg, ja tässähän on kysymys siitä tavallaan, että
uskommeko, että siellä on väkeä, jolla tavallaan on sitä sitten mahdollisuus sitten sen työtehtävästä luopua tai jakaa muille. Jan, oli hyvä. Joo, kiitos. Luottamustiehenä toimin paljon työskentelen tässä työn jakamisessa ja miten työ vähenee ja miten se jaetaan uudestaan. Ikävä tapa on irtisanoa ihmisiä, hyvä tapa on hyödyntää nämä eläköitymiset. Se on ehdottomasti jatkossa mun vastaus, että mistä Vantaa voi säästää. Tämä on se tapa. Ne tehtävät pitää katsoa läpi, muodostaa niistä semmoisia puuleja, mistä niitä muodostetaan uusia toimenkuvia. Kaikenlainen digitalisaatio, mikä mahdollistaa tämän, niin tämä on se tapa, millä sitä digitalisaatiota voidaan hyödyntää. Eli vähemmän käsipareja jatkossa, ketään ei tarvitse irtisanoa ja eläköitymiset pystytään hyödyntämään tällä tavalla. 3 jää eläkkeelle ja 2 uutta tulee tilalle, sitä se niin kuin toimisi. Kiitos. Okei. Ja sitten tähän vielä Kaijari Lundén perussuomalaisista. Kiitos. Monessa noin voidaan tehdä, mutta Vantaalla ei. Jos ajatellaan, mitä jää hoitoaan ulkopuolelle, varmaan tarkoitettiin terveyspuolta, koulutuksesta ei voida ottaa. Ja oikeastaan meillä on kaikki työpaikat, ylimmäiset työpaikat jo niistetty. Sopii. Me mennään katsomaan tiota ja ruvetaan niistä paikkoja. Ei voida. Muuten palvelutaso rojahtaa. Kiitos. Hienoa. Sitten vielä Johanna Lätti vihreistä. Kiitos. Eli käsitin myöskin kysymyksen niin, että on nimenomaan niin kuin terveydenhuolto alasta kyse, eikö vaan? Nimenomaan ei, siis muusta kuin terveydenhuolto alasta kyse. Okei. Näin. Pätki vähän niin sitten. Joo. Muu. Siis toki aina kaikessa voi tehostaa, mutta niin kauan kun se pystytään tekemään sillä tavalla, että se on järkevää, niin se tehdään. Mutta nämä on niin kuin, ei voida yleistää niin, että kaikki työt yhtäkkiä voitaisiin tehdä 1/3 ajassa, mikä olisi tehty ihanteellista taloudellisessa tilanteessa. Mutta jokainen homma täytyy punnita, mutta tuommoista yleistävää ei semmoista voi sanoa. Se pitää katsoa jokainen tehtävä kerrallansa. Tehostamista tarvitaan kaikessa. Joo. Hannu Palmo. Puolella, kun katselee noita esittelyitä tekstejä, niin kyllä se hyvin tiukkaan tarkastellaan, että otetaanko eläkkeen tilalle uusi, voidaanko työtä jakaa sitten talon sisällä tai henkilökunnan sisällä, että siellä kyllä on sitä harrastettu nyt jo. Omalta uraltani voisin sanoa, että mä olen tietysti ollut jo puoli vuotta töissä, niin silloin kun aloitin sitä työtä, mitä minä nyt teen, niin teki 3 hengen työryhmä, nyt mä teen sen yksin, käyttäen teknisiä apuvälineitä. Tuolla Vantaan kaupungin on otettu muun muassa Matti järjestelmä suunnittelu ja resursseja ja tietoja hallintaan, että käytetään kaikki tämä nykyään ja tulevaisuuden keinot avuksi. Mennään vielä ihan viimeiseen kysymykseen, jota otetaan muutama vastauspuheenvuoro, että päästään sekin käsittelemään. Joni, anna palaa. Alright, eli Sari Järvinen kysyy, miten tullaan hoitamaan pysäköinti jatkossa terveyshenkilöstön osalta. Esim. Mielialapoliklinikan henkilöstö juoksee kesken päivää siirtämässä parkkikiekkoa. Olisiko samankaltainen pysäköintilupa kuin vanhusten hoidossa? Ja jos vaikka Teija Toivonen aloittaisi tähän vastaamaan. No olisihan se erittäin järkevää, että kyllä tämmöiset työpaikoille pitää olla pysäköintialueita. Se on fakta. Että on ne yksityisiä tai julkisen puolen, niin siellä pitää olla pysäköintipaikka työntekijä. Ja sitten Maarit Rajaho. Kiitos. Joo, tämä on tosi kannatettavaa ja näinhän sen pitää olla. Ja mun käsittääkseni tämä on jo niinku selvittelyn alla, että tämmöinen tulisi, koska tiedän tämän hyvin. Itse on ollut vielä tuossa
joku vuosi sitten olin kotihoidossa itse sairaanhoitajana, tein pätkän ja tuota, kyllä se oli aika meininkiä sitten niiden lupien kanssa, mutta tuota, ilman muuta niin näinhän se pitää mennä, ne kotiin vietävät palvelut sitten muutkin. Se kuuluu olla samalla viivalla. Jees, aika. Sitten seuraavaksi otetaan sieltä Petri Miesmer. Nais oletettu, Petra, mieluummin kuin Petri. Anteeksi, Petra. Joo, siis komppaan tuossa Maaritia ja muita, että ehdottomasti pitää olla. Ja se ei tarvitse olla vaan kotihoito, vaan kuka tahansa terveydenhuollon henkilökunnan jäsen, kuka tahansa, jonka on ajettava jonkun kotiin, jonkun luokse sitä varten, että voi tarjota lakisääteistä hoitoa, niin totta kai siinä pitää olla joku semmoinen pysäköintitunnus, joku pysäköintilupa, millä voi välttää sitten sakot. Eli ei pelkästään se, että meillä on tarpeeksi paikkoja, vaan myös se, että tämmöisellä henkilökunnalla pitää olla se pysäköintilupa. Kiitos. Right. Anteeksi vielä Petra nimisen kannassa. Marianne Sieviläinen sitten RKP:stä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minäkin komppaan näitä edellisiä henkilöitä tässä hyvä, jos tämä asia on jo niin kuin prosessissa ja mietitään jotain ratkaisua tähän, että kun mietitään resursseja ylipäätänsä ja hoitoalalla ja näillä hoitoalalla, jossa palveluita viedään kotiin, niin ne on hyvin tiukoilla, niin tuntuu hassulta, että heidän aikansa pitäisi käyttää siihen, että menee niin kuin parkkikiekkoa siirtämään eteenpäin. Kiitoksia Marianne. Sen jälkeen sitten otetaan Elina Nykyri, Vasemmistoliitto. Joo, ehdottomasti pitäisi saada kaikille, jotka kotihoitoa antaa, kotona hoitoa antaa ja muutenkin, vaikka just toi mielenterveyspalveluiden ihmiset ja kaikki, niin pysäköintilupa kaupungin työntekijöille ja muillekin, jotka lakisääteistä hoitoa antaa. Samanlainen systeemi kuin vanhustenhoidossa. Kiitoksia Elina. Sitten Pasi Liukkonen ja Perussuomalaiset. Jes, kiitos. Joo, tosiaan yhdyn melkein kaikkiin näihin edellisiin puheenvuoroihin tässä. Kuulostaa se tosi naurettavalta, että siellä joudutaan juoksemaan pysäköintikiekko perässä, että tällaisessa asiassa siellä niin katsoa kelloa ja vahtia, kun on tekemässä jotain tärkeää terveydenhoitoalan hommaa, niin luulisi, että tällaisia ongelmien ratkaisu olisi yksinkertaista, että ei tällaista ongelmaa olisi. Mutta ehdottomasti tällaiseen pitää puuttua ja hoitaa se silleen, että tällaista ongelmaa ei olisi. Otetaan sitten Jan Axberg ja kristillisdemokraatit. Kyllä vain. Mä oon sitä mieltä, että joukkoliikenteen ja pyöräilyyn panostaminen ei saa olla pois niin kuin niiden ihmisten työmatkoista, jotka joutuvat tai jopa haluavat käyttää henkilöautoa. Kyllä niin kuin näin harvaan asutussa maassa, jopa Vantaalla, pitää olla mahdollisuus mennä autolla töihin ja kohtuulliseen hintaan saada se pysäköityä kohtuulliselle etäisyydelle työpaikasta. Oli sitten terveydenhuollossa työskentelevä henkilö tai mikä tahansa muu. Eli ihmisillä on erilaisia elämäntilanteita ja autollakin pitää voida Vantaalla käyttää myös jatkossa. Kiitos. Kiitoksia Jan. Sitten otetaan vielä muutama vastauspuheenvuoro, eli ei enää puheenvuoropyyntöjä. Hannu Palmu ja Keskusta. Joo, näillä, jotka tuo palvelut kotiin, niin niillä on nyt mahdollisuus saada tosiaan tämä lupa pysäköidä vastoin pysäköintikieltoa tai aikarajoitusta. Ja tosiaan, niin kuin täällä on sanottu, se on ihan kummallista, jos sitten aika menee siihen, että tunnin tai kahden välein sitten kääntämässä parkkikiekkoa. Ohjeethan nyt näiden, jotka saa tämän luvan, niin on olemassa. Ja sitten ratkaisun siitä viime kädessä sitten nykyisillä ohjeilla tekee kaupungin insinööri, kuka saa, kun ei. Oraa, kiitoksia Hannu. Sitten otetaan Johanna Lätti, Vihreät. Kiitos. Itsekin kun olin 25 vuotta yrittäjä, niin kyllä mä jouduin kulkemaan autolla ihan joka päivä, koska oli niin paljon koko aika kannettavaa, edestakaisin haettavaa, piti päästä sekunnissa johonkin.
ei siinä ollut vaihtoehtoja. Ja siinä on se niin kuin polkupyörät, julkiset liikennevälineet, auto, ei ne ole mitään asioita, mitkä sulkee toisensa pois. Mutta sitten mitä tulee tähän alkuperäiseen kysymykseen, niin kyllä hoitohenkilökunnalla pitää olla oikeus hoitaa potilasta, eikä käyttää, ettei se aika mene siihen, että pitää lähteä tämän parkkikiekkoa. Miten? Tämä ihan oikeasti vähän niin kuin naurattaakin jo, että onko tämä edes niin kuin mahdollista, että miten, Kiitos. Kiitoksia Johanna, ja sitten nämä päivän viimeinen vastausvuoro, Teemu Kokkonen, SDP. Kiitos. Tässä on nyt tämän montakin sellaista asiaa, mitä voisin nostaa pinnalle, eli nyt kun lähdetään tätä nyt on tämä prosessi on lähtenyt käyntiin jo, niin on huomioitava se, että tässä on montakin sellaista lakiteknistä seikkaa, mitkä pitää ottaa huomioon. Eli se pitää tarkata ehdottoman rajatusti, kelle se oikeus ja mahdollisuus tämmöisen kotihoidon pysäköintiluvan saamiselle on, koska niin kun jo silloin, kun tätä lakia sorvattiin, niin tässä esitettiin useita uhkakuvia, että tämä mahdollistaa tiettyjä ikäviä haittavaikutuksia mahdollisesti, jos näitä lupia myönnetään liian lepsusti, mutta sinänsä nyt kyllä kannatan sitä, että kaikki ne hoitohenkilöt, jotka työskentelee jonkin kotona, niin totta kai niille pitää se oikeus siihen kotihoidon pysäköintilupaan myöntää, mutta siinä pitää olla niin kun käyttää vahvaa harkintaa, ettei niitä lupia myönnetä kovinkaan automaatiolla. Kiitoksia, Teemu. Tässä oli siis tosiaankin tämänpäiväinen perjantai-sauna, ja Facebookissa jatkuu tämä keskustelu, mutta Siru, haluatko tehdä jonkunlaisen yhteenvedon tästä illasta? Elikkä mun mielestä on ollut ihan huikea keskustelu. Kiitos valtavasti huikeille ehdokkaille, ja mun mielestä oli tosi mielenkiintoista se, että kokoomus nyt liike laittaa taloutta kuntoon leikkaamalla ja osa ottaa velkaa saadakseen kuntoon veronmaksajia ja työpaikkoja, ja vihreät haluaa välttää koronan tuomia ongelmia pikemminkin panostamalla. Ja sama linja oli vähän tuossa ammatillisissa oppilaitoksissa, että osa panostaa, ehkä sitten oikeistosta löytyy sitten semmoiset, jotka ei niin paljon panostaisi siihen. Ja sitten sitten mietitään muita tämmöisiä mielenkiintoisia teemoja, että yksi rakentaa pyöräilystrategiaa, musta oli erinomainen ehdotus, ja sitten osa tykkäsi, että pyöräily on kunnossa, missä tässäkin on varmasti totuuden jyvä ja baana on tulossa. Toinen haluaa taas valoja ja toinen opasteita, ja kaupunkipyöriä toivoivat useammat tai haluavat rajat ylittäväksi, että tätähän varmaan seuraava valtuusto pääsee tekemäänkin. Maahanmuuttajien työllisyys alkaa varhaiskasvatuksessa, tämän jälkeen Vantaa-Liisa herätti tunteita Myyrmäessä, ja osa leikkaisi pois, osa pitäisi sitten sen 1-1,5 vuottahan se on, missä se vaikuttaa, niin sitten, että se voisi vielä olla, että se ei nyt hirveästi vaikuta integroitumiseen ja perheellä pitää olla mahdollisuus valita. Tässäkin oli siis hajautuivat nämä mielipiteet. Ja metsänhoidosta oltiin montaa mieltä. Suomessa somessa tai puiden kaato erityisesti pesän aikaan on myös herättänyt huolta. Ja kielen oppiminen oli semmoinen, mitä koettiin todella tärkeäksi varmasti yli puolueen rajojen tässä maahanmuuttajien työllistämisessä. Kyllä monenlaisia keinoja sitten tuli. Ja lopussa käsittelimme tätä avoimuutta, ja hienoa on, että avoimuuteen ollaan siis sitoutumassa, ja tätä halutaan varmistaa. Vantaahan on ainoa kunta, joka tätä poistamista tällä hetkellä tekee. Mutta seuraava valtuusto pääsee varmaan näitä käsittelemään, ja ihan oikeasti. Lämmin kiitos. Ja vielä lopuksi nämä pysäköintiasiat, nämä halutaan kuntoon, ja tämä on tosi tärkeää. Autoiluun on ihmisillä oikeus, tämäkin toistui monessa puheenvuorossa. Eli hyvin mielenkiintoinen keskustelu. Lämmin kiitos teille kaikille, lämmin kiitos myös kuulijoille, ja lämmin kiitos ennen kaikkea myös heille, jotka lähettivät kysymyksiä. Ihan kaikkea me ei ehditty kyllä käsittelemään, mutta otetaan taas sitten seuraavassa perjantai-saunassa, Joni kertoo siitä. Kyllä, me ollaan aina mielenkiintoisessa kivistössä ensi viikolla, 26. päivä. Jos näin nyt oikein taisin katsoa tuolta kalenterista, niin silloin me palataan näihin tunnelmiin. Nyt, hyvät katsojat, kiitoksia, ja muistakaa, Vantaan kuntavaalikeskustelu 2021 ryhmä. Jos et ole jo siellä, niin liittykää ja tulkaa keskustelemaan näistä mielenkiintoisista aiheista. Kiitoksia ja näkemiin. Ja sitten vastatkaa siellä loppuihin kysymyksiin ja heittäkää ne kommentit, mitä nyt ei ehditty. Olitte upeita. Kiitos kaikille kuulijoillekin. Juuri näin, kiitos.
ja näin.